BBC. Suoraa puhetta peleistä. No niin, se olisi BBC numero 303. Ja tänään vittu, ei saatana. Tää on suora lähetyksen ihmeitä. Anna mennä. Kyllä. Anna mennä. Kyllä. Tänään pääsiäistä juomassa pois ja yskimässä ovat Norsukampa. Hyvää pääsiäistä vaan. Kyllä. Ja Janneus. Hyvää munariahaa kaikille. Ja takkuilusta päätellen, niin hostina toimii Lionhead. Ja onko maanantaina vielä pääsiäinen, kun jakso julkaistaan? Eikö silloin joku pääsiäispyhää? En minä tiedä, ei mulla ole pyhiä. Ai niin joo, kun mies on kuitenkin EU:lla hommissa. Kyllä, minä teen töitä, oli kesää tai talavi tai mikä tahansa juhlapäivä. Lehmät ei odota sitä, että olisi. Nyh, itku. Kyllä. Mutta Janneus, sulla nyt on jokunen jakso tässä välistä, niin pitäis sä olet pelaillut tai touhunnut tai kerro nyt jotakin, mitä mieleen tulee. Joo, aikanoilla sinällään samoilla vanhoilla, eli Rainbow Six Siegeä ja sitten Smiteä tullut paukutettua, mutta nyt sitten vetäisin Naftaliinista semmoisen viime vuonna julkaistun herkun kuin For Honor, ja on sitä nyt itse asiassa alkanut taas pelailemaan tässä. Ja sen lopetin siinä 90% pelaajista kanssa siinä ekan kuukauden aikana, että mä kyllä arvasin, että mä siis teen, niin ei siinä niinku mitään, se on tappelupelit vaan ehkä semmonen, että ei niitä sitten jaksa pelata niinku pidemmän päälle, kun tietää, että ei siinä sitten enää tavallaan pärjää ja pitäisi pelata niin kauhean paljon, mutta se oli niin kivaa silloin alkuun, ei siinä mitään, mutta nyt kaveri ehdotti, että käytiin pelaa joku ihan pari peliä ja sitten se lähti, mutta mä jäin itse asiassa jauhaan siihen. Mä oon sitten viikon verran tossa silleen aika aktiivisesti pelannutkin, niin rupeaa löytyy vähän semmoista tatsia ja eilen viime yönä tuossa just itse asiassa jossain For Honorin Competitive Redditissä yritin jotain millisekuntia tutkailla ja miettiä jotain tosi niin kuin diippiä kamaa siihen liittyen, että nyt ollaan niin kuin syvillä vesillä taas. Joo, mikä on mainina? Tai mikä? Conqueror. Eli Ritarit. Juu. Aika leima. Itsehän viikingeillä sitten jonkun verran, mutta alustana toimii pleikkarini. Mikä on niinku For Honorissa näin niinku For Honor-nyyppänä? Mikä on näiden niinku hahmoluokkien semmoset isommat erot, että onko tämmönen perinteinen nopeusvoima? Vai onko siellä jotain diipimpää kamaa? Niin, Jannes, kerrotko sinä, tai onko sulla tähän? Siis hahmoluokkien vai näiden niin kuin eri niin kuin faktioiden? No siis sanotaan ensin vaikka hahmoluokkien vaikka, että jos mulla on ritari ja viikinki mäiskii toisiaan, niin totta kai viikinkihan on tankki, eli se on varmaan tosi hidas, mutta vahva. Vai onko se jotain tuommoista, niin kuin, mitä voisi oikeasti keskittyä? Joo, no siis eli siinähän on niinku kolme faktioa, ritarit, viikingit ja samurait, ja sitten niissä kaikissa on niinku samantyylisiä hahmoja, eli on niinku assassinit, sitten on heavyt ja sitten on semmoiset one guardit ja sitten tämmöisiä hybridihahmoja, mutta se ei periaatteessa niinku kato kyllä sitä niinku faktiota ollenkaan, eli niinku jokaisesta löytyy jonkinlaisia, eli kaikissa on nopeita ja kaikissa on semmoisia sumopainia, läskimeininkejä ja tämmöistä. Mitäs sitten toi niinku ylimalkainen tier-listaus, onko se mitään täyttä överi ylivoimasta vai jotain ihan täyttä heittopussia, mitä kukaan ei koskaan käytä? On siellä heittopussi, mutta siinä, tai sekin on ehkä sinällään vähän hankala, koska siinä on niinku se 4v4 semmoinen casual rähistelykin. Ja mä en oikein tiedä, kun mä luulen, että niitä hahmoja niinku tehdään ja balansoidaan silleen, että ne ei ole niinku kummassakaan mahdollisesti liian hyviä tai liian huonoja, mutta se helposti vaan menee sit siihen, että ne, jotka on siinä casual 4v4 rahistelyssä hyviä, niin ne ei semmoisessa rehdissä mano-on-mano-fightissa sitten pärjää kyllä hirveän hyvin. Se on vähän siis niinku smashi. No mahdollisesti kyllä, että mä oon aina smashissa se heittopussi, että mä en siihen sillä tavalla osaa kauhean syvällisesti ottaa kantaa, mutta joo. No,
No, ootko rankettiä kuin pitkälle? Vai pelaatko sä vaan sitä just sitä kasuaalia, missä ne NPC:t sun mut pyörii? Ei, siis siinä on joku, se on kai suht uusi, siinä lukee beta vielä. Mä en ole niinku testannut sitä rankedia, että se on joku semmoinen turnausmuotoinen homma. Et mä vaan pelaan siis sitä niinku 1v1:stä. Että siellä tulee kyllä, en mä tiedä, siinä on niinku semmoinen, että se sanoo, että joku, se niinku vaan etsii sulle niin pelaaja, ja sitten se kertoo sulle, että onko sen taitotaso parempi vai huonompi kuin sun. Mutta mun mielestä sillä ei ole kyllä ihan hirveästi painoarvoa, koska se, esimerkiksi jos sä pelaat revansseja, niin se saattaa vaihdella joka ikisen pelin jälkeen silleen, niin kuin täysin päinvastaiseen suuntaan, mitä voisi olettaa se edellisen pelin tuloksesta riippuen. Mutta Joo, sen mäkin olen huomannut siinä, että se vähän justiin kertoo enempikin siitä pelaajamäärän vähyydestä, että kun se justiin menee äärilajasta äärilaittaa, että välillä tulee semmosia ihan, että sä pystyt kyykyttämään sitä käytännössä osaa, käytännössä edes yrittämättä, ja sitten tulee seuraava kaveri, niin se pistää heti jauhot suuhun, tai sitten on ihan tajuttoman kova muuten. Että Joo, eilen oli ensimmäistä kertaa siinä niin kuin medium activity siinä niin kuin 1v1:ssäkin, et en tiedä, että onko jotain tekemistä, että se on nyt niin kuin kevät alessa Xboxilla, sen saa, olisiko 17€ tai jotain semmoista, niin olisiko sinne vähän uusia pelaajia sitten tullut? Tai sitten se on pääsiäisen taikaa. Se voi olla nimenomaan sitä. No, se nyt oikeastaan on kiinnossa. Ubisoftilla se ainut oikeastaan tapa, millä se voisi enää pelastaa sen, niin kuin joku justin Goldin kautta plussan jäsenenä ilmatteksi, tai sitten alku Starter Edition, niin antaa kaikille siitä, niin että porukka kokeilisi. Sehän kyllä nyt niinku yrittää varmaan tehdä niinku siegejä, mutta mä nyt oikein, se on niinku genrenä semmoinen, että se ei vaan niinku ole kauhean monen homma välttämättä, koska ei, mutta siinä mennessä justiinsa, kun se on oikeastaan ensimmäisiä tällaisia miekkailu- kautta tämmöisiä pelejä, joissa ei huitomalla ei pärjää, niin onhan se tietysti vähän vaikea ihmisten hypätä justiin, mitä näitä tuli PClle, näitä, mitä nämä nyt oli, nämä Source-moottorilla olevat miekkailupelit. Niin Chivalryt ja tämmöiset. Niin. Niissähän pärjäs vaan sillä, kun tarpeeksi vaan hyökkäs päälle, vaikka se kun yritti blokata, niin jossain vaiheessa se yleensä meni läpi itse, että no joo. Mut ihan silleen kuitenkin Ubisoftille on propseja, että nyt viime kuussa alkoi uusi seasoni, niin tavallaan ei tullut uusia hahmoja nyt enää, mutta reworkattiin just noita niinku launchista tulleita, että siinä sai kolme hahmoa, ja ne on itse asiassa kaikki nyt siellä niinku S-tierissä, koska ne ei todellakaan ollut, että ne oli siellä aika niinku pakan pohjalla, että niitä nyt niinku tehtiin niinku lisää liikkeitä niille, ja jotain otettiin poiskin sitten, ja niinku tehtiin niistä vaan semmoisia, että ne sopii siihen niinku metapeliin paremmin. Ja sitten siihen tuli dedikoidut servut. Se on iso asia, sen dedikoidut palaaminen, mutta ei siellä enää samanlaista. Kyllähän nyt välillä oli totta kai hyviä pelejä, mutta sitten oli tosi paljon niitä, että sä tulet neljännen kerran saman kuluman takkaan, niin rupeaa se vähän syömään jo miestä, että eikö nämä voisi vähän toimiakin välillä. Että joo, täytyy kyllä sanoa, että siis siinähän oli joku tämmöinen niinku hybridiratkaisu aikaisemmin, että ei ollut niinku varsinaisesti semmoista, että yksi pelaaja on niinku hosti, että se oli jotenkin tällä tavalla, niinku, että kaikki oli hosteja. Mä oon hirveän huono näissä jutuissa, mutta jotain tämän suuntaista, mutta täytyy sanoa, että siinä ei niinku siinä 1v1:ssä sen kannalta kyllä ainakaan itsellä ollut niinku juuri ikinä mitään ongelmaa. Et se oli varmaan enemmän nimenomaan siinä 4v4:ssä, koska esimerkiksi jos yhdellä pelaajalla lagas, niin sitten niinku kaikilla saattoi lagata, tai jos yksi tippu, niin kaikille tuli host migration, ja, tai kuka tahansa, niin se ehkä enemmän niinku oli siinä, koska musta tuntuu, että mulla menee nyt niinku kyllä, niinku, tai että mä oon niinku enemmän altavastaajana jossain tilanteessa, koska siis serverit on kuitenkin jossain Saksassa tai jossain hyvin kaukana sinällään Suomesta, niin se ei nyt ainakaan niinku tuo mulle varsinaisesti kyllä mitään etua siihen tilanteeseen. Niin, no 4v4 ja 2v2. Mutta ootko sä muuta pelannut nyt, että siihenkö on mennyt kaikki vapaa-aika? No, kyllä siihen aika lailla, ja sitten siinä se Smite ja Rainbow Six Siege, mutta niistä nyt ei
sinällään mitään uutta tästä. Sitä samaa vanhaa, että toi For Honor oli tommonen tuulahdus. No siekestä nyt pitää varmaan kysyä sitten, että ootko sä sitä, missä niitä zombeja vastaan rähinöjiä, niin ootko sä sitä kokeillut joo, ollenkaan? Joo, siis Horde tämmösiä pelimuotojen suurena ystävänä haukuin se jo etukäteen, ja kävin mä sitä kerran kokeilemassa, että voin nyt sitä jatkossakin haukkua sitä, mutta... Ihan, ihan yllättävän hyvin se siis pyöri, että siis 30 freimiä se pyörii konsoleilla, mutta mä jotenkin kuvittelin, että se olisi niinku paljon niinku rajummin tippunut aina ja niinku, se oli jotenkin tosi kökkö pelata, mutta se oli yllättävän niinku tasainen 30 freimiä kuitenkin, että se teknisesti ihan jees, että olihan se siis aivan kamalaa, mutta niinku, tekninen suoritus oli ihan kiva tai jotain. Pelaako sitä ylipäätään kukaan, koska sehän sai hirveän tyrmäyksen tältä Siegen communityltä, että tämmöistä paskaa ei meidän peliin tuoda? Mä en tiedä, koska mä pelasin sitä niinku kahden kaverin kanssa, eli mä en joutunut niinku matchmakingissa sillä tavalla istuskelemaan. Mutta en tiedä, ei ainakaan omat kaverit sitä pelaa. Mutta kai sielläkin joku sitä grindaa, kun niitä Horda-pelimuotoja on muuten niin vähän. Joo, melko tyly tuomio, että pelin tuo uusi pelimuoto, niin ainut mitä voi sanoa, että pyörii tasaisen 30 fps. No sitten varmaan pitäisi kysyä, no Norsukampa, mitä sinä olet muuta tehnyt, kun yrittänyt röhiä aivoja pellolle? No yrittänyt selvityä evakosta, että se on aina mielenkiintoinen juttu, eli ei ole tässä niinku nauhoiteltu muutamaan viikkoon johtuen ensisijaisesti siitä, että kämpässämme putket päättivät ilmoittaa olemassaolostaan ja pyrkiä vähän niin kuin läpi tuosta seinästä, mutta ei ihan päässeet läpi asti, mutta kuitenkin semmoisen jamaan ajoivat itsensä, että eipä ole kämppää asiaa pariin kuukauteen. Ehkä jopa kauemminkin, jos semmoinen meno jatkuu, että meitsi pelaa siellä pleikkaria korjausäijien kanssa. Mutta se on ollut vähän tässä niin kuin esteenä, ollaan tässä appivanhempien luona ja totta kai kun täällä kämpässä vielä sanois, onko täällä 254 vai 304, mutta kuitenkin täällä on vain yksi telkkari totta kai. Et rahaa on pariskunnalla vittu millä mällätä, mutta yksi televisio. No, niin tässä on käsikonsolit ja hybridikonsolit olleet kovassa käytössä enemmänkin, että se on ollut tässä näin ainoana viihdykkeenä, että eihän näistä muista ihmisistä mitään hyötyä täällä ole. Mutta sitten on myös terveystilanne vähän veti silleen matalaksi, että olin ehkä pahimmassa kondiksessa, mitä mies muisti, että tuli tuommoinen flunssan jälkioireet, mistä kärsin vieläkin, ja ääni on välillä kuin Joe Cockerilla konsanaa. Joo, no mitä sä oot sitten pelannut siellä muuta kuin yrittänyt juosta appivanhempias karkuun, että... Kuten sanoin, niin normaalistihan tähän kohtaan heittäisin monhu-keskustelua, mutta nyt ei pysty, koska kuten sanottua, niin ei ole päässyt pelailemaan pitkään aikaan monhua, ja kiima olisi kova, koska siihen tuli tätä uutta lisäsisältöäkin vihdoin viimein, mutta säästellään tuleviin episoodeihin. Toi pitkästä aikaa käynnistäni tuossa noin muutama viikko sitten, ja siinä sitten päätin palata viime vuoden parhaaseen 3DS-peliin, eli Fire Emblem Echoesiin, ja ihan aloitin alusta asti hitusen vaikeammalla vaikeustasolla kuin viimeksi, ja kyllä maittaa edelleenkin, ja semmoinen orastava Fire Emblem-kiima on päällänsä, voisi sanoa, että sylettää suunnattomasti, kun lukee kaikki tommosia niin kuin somesta ja peliaiheisia uutisia, missä hirveellä otsikolla tulee Fire Emblem kuvien kerran, mutta sitten totta kai kiima päässä klikkaa niitä auki, ja on silleen, että ei vittu niin joo, siellä on se mobiilipeli, sitten siellä on se Warriors, mikä nyt ilmestyi, niin kaikki nämä uutisoinnit on silleen hirveää tämmöistä aprillipilailua jatkuvasti, niin... Joo, mitä niitä hahmoja nyt netissä näkee, niin kyllä niihin voi olla monenlaista kiimaa päällä. Se on totta, se on totta kyllä. Onneksi mä oon kuitenkin tämmönen suhtkot normaali aikuinen ihminen, että mulla ei tämmöistä halityynykiimaa näihin androkyyneihin hahmoihin pahemmin ole. Jotain poikkeuksia totta kai siellä on täällä, mutta niistä ei tässä sen enempää, kun menee kuitenkin julkisen levitykseen. Joo, niitä tyynyä ei varmaan kannata vie sinne appiukolle.
Ei. Ne on siellä niinku himassa muovieissa käärittynä tarkasti, ettei yksikään asbestipöly siihen osu sitten putsauksen aikana. Niin. Mutta on tosi, tosi kova peli edelleen, ja ajattelin tässä, jos vähän vanhempia. Mä silloin aikaisemmin tämän, mikä sitä nyt oli, ei Awakening, vaan just tämä Birthright ja Conquest pari valikkoa ennen hakkasin koko satana sarjan läpi, niin nyt sitten odotellaan, että se julkistettaisiin vihdoin viimein, tai annettaisiin lisätietoa tästä jo julkistetusta Switchin Fire Emblemistä, niin voisi sitten vetää tässä uudelleen koko maratonin, niin taas hermo ei lepäisi ainakaan hetkeä. Mutta sitten olen Switchillä pelannut tässä myös muutamia hienoja esimerkiksi Shmoop-pelejä, mutta niistä löytyy ihan arvostelutekstit tuolta Fintendo.fi-sivustolta, että Danmaku Unlimited 3 ja Stereden Binary Stars-pelit, jotka toki on niinku PC-nörteille jo tuttuja vuosisatojen takaa, mutta nyt sitten molemmat on saatu myös Switchille ja on ollut erittäin ihanaa menoa molemmat, että vähän niin kuin Smuppien molempien ääripäitä, että toinen on tuommoinen retrografiikalla höystetty side-scrolleri, side-shooter-smuppi ja toinen on tämmöistä kunnon top-down bullet-helliä, niin saanut tämmöisen räiskyttelyhampankin kolotuksen pois kropasta. Mutta sitten tuossa noin viime viikolla tuli Snake Passiin pitkästä aikaa tämmöinen semi-isohko päivitys, mikä toi tämmöisen arcade-pelimuodon siihen, että vähän tuommoista highscore infinite gameplay-meininkiä. Ja toi sitten innostui ihan aloittamaan sen yksinpelikamppiksenkin alusta, että mä en koskaan sitä 100-prossaisesti läpi mennyt, niin ajattelin nyt sitten tykitellä tässä näin aikani ratoksi. Ainakin yrittää tykitellä sen läpi ihan kaikki keräiltävät keräälle, niin saa nähdä miten käy. Mutta hyvä, että muistui mieleen, koska peli on ihan täyttä rautaa näin vuosi julkaisun sen jälkeenkin, niin aivan mainio tapaus. Joo, nehän se paljon sitä puhuttu, että se on niinku, jos Rare, tai semmoinen Rare-mainen jopa se maailma ja miljö siinä, mutta... Joo, mä just sitä nauroin tuolla meidän Discordissa, menkää muuten by the way sinne, että niinku, en ole tätä Sea of Thievesia päässyt first hand itse pelaamaan, mutta jotenkin tuntuu siltä, että tämä Snake Pass on enemmän Raren peli, mitä Sea of Thieves, että ainakin tuntumaltaan, ei pelkästään David Weissin musiikkien takia, mutta kuitenkin, tykkään paljon ja nyt sitä saa halvalla. En tiedä mikä tilanne nyt, kun jakso tulee ulos, mutta 10 se tällä hetkellä maksaa, niin suositteluni. Joo, siinäkö kaikki? Kaikki vähän niin kuin merkittävät, että siinä. Että on sieltä sun täältä tullut pelata jotain vittu virtuaalikonsoliräpelyksiä, mutta niistä nyt on puhuttu varmaan jo vuoden 2014 jaksoissa, niin mennään eteenpäin. No, sitten mennään tietenkin meikäläisen pelailuihin, joita nyt on taas kertynyt jonkun verran tuossa, koska tykkään loikkia pelistä peliin kuin pieni antiloppi. Tuossa rupesi strategiahammasta kolottamaan ja no, sitten sattui olemaan paradoksi aleet tuossa, niin Hearts of Iron 4 tuli sitten investoitua. Kevyttä strategiaa. Tosi kevyyttä, mulla on tuossa pöydällä 58 semmoinen tulostettu manuaali, että näin pääset alakuun. Että siitä sitten vaan asia kerrallaan, että mitä sinne rupeat maalle touhuamaan. Että sehän alkaa muutama vuotta ennen toista maailmansottaa se peli. Ja sitten ruvetaan varustamaan joukkoja, pistämään tehtaita pystyyn. Tehtaissa pitää tuottaa joko asetuotantoa, tai sitten yleisiä hyödykkeitä. Siinä ei ole eritelty mitään niitä yleisiä hyödykkeitä, mutta ne toimii niin kuin kauppatavarana sitten, jos esimerkiksi jos Saksalla pelaa, no niillähän ei ole öljyä. Niin sitten voit ostaa sitä muualta. Mutta se on historiallisesti aika tarkka, ja sä voit pelata sitä peliä niin kuin, no, kaikki, jotka on kuluttaa tai on historiatunnella ollut yhtä paljon hereillä, niin sitä voi pelata niin kuin toinen maailmansota meniikin, mutta sitä pystyy myös vähän värittämään silleensä, että... Niin piti just kysyä, etteikö siinä ole semmosia skirmish-juttuja, että saa vähän muutettua historiaa? Joo, saa. Ja sitten mä oon Suomella pelannut kanssa sitä. Ja sanotaan näin, että se
talvisot alkaa pikkasen aikaisemmin, kun ajaa kommarit pois maasta vähän turhaan aikaisin. Että sä pystyt semmoisen niin sanotun kommunistin raidin tekemään. Eli se lakkauttaa kaikki kommunistiset puolueet maasta. Ja tuota... Väärin. Silkkavääryys. Kyllä. Ja tuota... Sitten pystyy määräämään erilaisia, mitä on sille, siihen aikaan ollut niin kuin valtion päämiehiä, niin voi sitten ohittaa ne historiallisen järjestyksen ja pistää toisia miehiä johtoon, jotka aiheuttaa sitten erinäistä puraa ihmisissä. Onko siinä kuitenkin vielä, niin kuin, että Suomi tekee natsien kanssa yhteistyötä vai voiko tätäkin aspektia muuttaa? Sen pystyy muuttamaan. Sillä saa itse asiassa lisää aikaa, että... Stalin ei vyörykkää sitä rajaa yli niin nopeasti, kun jättää sen kommunistiset raidit tekemättä, tai antaa kommunistisen puolueen olla, raidaa kaikki muut puolueet pois sieltä, ja sitten ei ota natselta sitä apua. Että sitten kysytään, tulee semmoinen tietoikkuna, että joo, että historiassa kävi näin, että oot sä niin kuin valmis, että haluatko sä tehdä samalla lailla, vai kieltäytyä siitä avusta. Ja jos sitä kieltäytyy avusta, niin sitten sä kieltäydyt avusta, että sitten voi harkita niinku muitten maitten niinku tommoista yhteistyötä. Niinku vaikka Ruotsi tai Viro. Tai... Niin, no Ruotsi ja Norja nyt yrittää. Siinä oli jotenkin himme velliperseet, että ne ei taho osallistua sotaan, mutta... Piti just kysyä sille, että onko paljon Ruotsilla kampanjaa vielä, että mikä on... heidän roolinsa. En ole pelannut Ruotsilla kampanjaa, mutta Norjaa kokeilin, mutta kun siinä niitä saksalaisia on siellä maassa niin paljon, että se menee sitten vähän, että pelaatko se periaatteessa sitten Saksan liittovaltiota siinä. Mm-hmm. Ja sitten siinä kehitetään niin kuin aseteknologiaa sun muuta, että sä voit lähteä nopeasti, niin kuin esimerkiksi Suomellakin Saudin-asset käyttöönsä. Mutta mitä aikaisemmin sä pistät ne aseteknologiat käyttöön tai niinku kehittymään, mutta ei ole vielä niinku teknologia ei ole kehittynyt vielä tarpeeksi, että se olisi mahdollista toteuttaa, niin siihen tulee semmoisia aikatappioita niinku lisää ja lisää ja lisää. Eli vaikka peli alussa laittaa ne ydinaseet tulemaan, niin sä saat maksimissa ne muutamia kuukausia ennen min kuin ne historiassa olisi saatu. Eli se nyt estää sen, että sä et voi heti alussa tehdä ydinasevaltiota. Se on kyllä kumma homma, mitä ruottalaaset. Mehän ei kuitenkaan hirveästi sotiaan tai sotiin osallistuneet, ja silti se tulee niinku joka vitun formaatissa ne parhaat sotapelit. Päfäri tulee sieltä, ja just tämä Hearts of Iron-sarja tulee sieltä. Miten niistä osaamista sitten on niin hirveän paljon? Luulis, että first hand kokemus kasvattaa, mutta... Eipä näytä siltä. Niin, mutta sitten taas, jos se tulisi Saksasta, niin ne, sitä varmaan sitten vähän sensuroitaisiin. Itse asiassa tässä ei ole Final Solutionia, ei ole tässä On perkele. Mutta sen saa modina siihen, ja se syö hieman sitten näitä sotilasvarantoja, koska pitää olla täyttämässä uuneja ja viemässä porukkaa suihkuun. Mitä ei koskaan siis tapahtunut, eli kyseessä on täysin tämmöinen kuvitteellinen modi. Niin, kyllä. Että se on täysin, ja se pitää vaan löytää linkki siihen modiin, koska jostain kumman syystä sitä ei hirveästi jaeta millään tämmöisellä isommilla modisivustoilla. Mitä? Että se on vähän sellainen. Ja sitten, no, se on nyt, se on vaan, että on taas Paradoxin peli, niin mä oon sitä peruskampiin ja nyt vejeillyt siinä joitain kymmeniä tunteja, mutta sitten tulee se ongelma justiinsa, että kun nälkä kasvaa syödessä ja mennään katsoa sitä DLC-listaa, niin on vaan silleen, että voi pojat, kun viihtis vähän visaa vingauttaa ja sitten saisi lisää maita ja lisää semmoisia skirmissejä, vapaaehtoisia, semmoisia, että ne ei ole enää niin kuin historiallisesti niin tarkkoja, mutta se monipuolistaa sitä peliä ja sitten pystyy tekemään erilaisia asioita siellä pelissä sitten. Ja sitten vielä niin kuin ehkä suurimpana, mikä jäi tuossa mainitsemasta noista maista, niin mailla on erilaisia bonuksia sitten, että no, Ranskalla on 50%
defense-bonusta hyökkääviä vastaan, mutta no, Saksalla on sitten vastaavasti taas tuota, että se saa joukot nopeammin liikkumaan, niin jos se pääsee jostakin läpi itse, niin se työntyy Pariisiin niin, ettei kerkki kissaa sanoa. Noi on tylsiä tommoset niinku realismin nojaavat stereotypit. Tämmönen niinku täys punch-out-linja vaan, että härskeä rasististereotypioita ruutuun, niin ranskalaisilla on niinku patongin syöminen perkkinä ja siitä saa sitten lisävoimaa. No joo, kyllä. Ja tuota no, sen lisäksi sitten, koska mä oon pelannut tätä peliä niinku silleen puolella valolla, niin siinä samalla sitten pelannut aina konsolilla jotain muuta, niin Kupe 2 tuli nyt tämmönen siirrellä laatikoita, putsille meininki. Ei ollut hirveän pitkä. 5-6 tuntia meni sen läpäisyyn. Oli itse asiassa aika paljon parempi kuin se ensimmäinen. Ja tuota, jopa siinä tuli hieman semmoista Portal-vipoja tuli sitä loppua kohti, että toki ei sillä nyt semmoista robottia, joka heittää semmoista hirveän tota, mehukasta läppää, mutta semmoinen, no, ruvetaan ajattelemaan isommin asioita kuin onkaan. Ja no, nauhoituspäivää edeltävänä päivänä saatiin vihoa ja viimein taputeltua kaverin kanssa tämmönen semmoisen perseaukisen ruotsalaisfirman tota, peli kuin A Way Out. Kyllä. Hei, mä kiitos pelasin Way Out. Mä itse muistan aika monta peliä, mitä mä oon pelannut tässä nyt, kun mä oon kuunnellut. Niin, mutta kerropa, jos säkin oot A Way Outin pelannut, niin mitä mieltä sä olet siitä? Joo, no mä mä en ihan hirveästi sitä digannut, että mun mielestä se on se aikaisempi peli oli kyllä niinku parempi. Että toi ehkä jotenkin yritti olla hirveän montaa asiaa, että se ei niinku... Brothers, Tale of Two Sons, mä tykkäsin siitä niinku enemmän, että se jotenkin toimi mun mielestä vaan paremmin. Että toi, niin tarkoitin sitten siinä studion aikaisempaa peliä. Juu. Mutta tosiaan niin toi ehkä jotenkin yritti olla... Mä luulin, että EA on aikaisempaa peliä. Siinä on se NHL 2018, niin siinä on pieniä eroja tähän näin. Ei, se oli se niinku edeltävä osa niinku tolle niinku way in. Totta kai joo. Joo, mut niinku, että esim. Tossa ei mun mielestä koopista jotenkin saatu kuitenkaan ihan hirveästi irti. Tai silleen, että ei siinä ollut mitään semmosia juttuja, mitkä sitten hyödyin sillä lopun kaiken sitä hirveän paljon. Et suuri osa pusleista oli semmosia Gears of War -kampanjan tasoisia, että avataan tää ovi, että tässä vasemmalta puolelta ja paina X, ja mä otan tästä oikealta puolelta ja paina X. Nyt! Oho, nyt se aukes vähän siistiä. Tai sitten, että nostetaan semmoinen polven korkeudelle kaatunut pölli ylös, koska se yli ei voi nostaa jalkaa, koska jalka ei taivu. Et siinä oli aika paljon semmosia, ja siinä ei niinku, niinku pelaaminen itsessään oli oikeastaan aika kamalaakin. Aina kun piti ampua tai juosta tai jotain, niin se oli semmoista ihan hirvittävää. Että se oli enemmän ehkä semmoista, niin kuin, jollain tavalla siitäkin tulee ehkä mulle niin kuin Sea of Thieves sillä tavalla mieleen, että se oli pelillisesti tosi tyhjä, tai silleen, mutta sitten enemmän se, kun sä pelaat sitä just kaverin kanssa siinä koopissa, ja hei, mitä sä tsekkailet siellä, niin kun sä näet sen toisen ruudun aina. Että se oli enemmän niin kuin se, miten te... Tai miten mä siinä niinku kaverin kanssa niinku heitettiin läppää ja miten siitä sitten niinku tuli jutuaiheita siitä pelistä. Niin meillä oli sinällään ihan hauskaa, mutta mä en niinku tietyllä tapaa koe, että se oli sen pelin ansiota. Siinä on niinku järkeä. Miten toi sitten, kuinka se maksoi peli? Se oli 30. 30, juu. Ja kauan se kestää, about? En kyllä kattonut aikaa, mutta mä arvioisin, että semmonen joku 6-8 tuntia varmaan meni meillä siinä. Meillä meni kans joku 5-6 tuntia meni se. Että kun sitä kaiken ylimääräisen ottaa pois. Joo, siis kyllä joo, mutta mä vähän silleen sä eri mieltä niitten putslenka, että kyllä mä ite niistä tykkäsin ainakin mitä oli siellä semmosia... Siinä alakupäässä varsinkin. Niin. Siis siellä vankilassa oli niinku ainoat, missä oli niinku jotain järkeä. Ja sit se niinku, ne tiputti sen homman ihan kokonaan. Sit sitä ei niinku enää ollut. Sen vankilan jälkeen siinä ei ole niinku yhtään juttua, mitä mun mielestä voi niinku edes millään tasolla kutsua pusleksi. Mutta, no, kysytään sitten ihan suoraan. Mitä mieltä olit siitä lopusta?
Mä tykkäsin sitä lopusta. Muistakaa myös kuvailla se loppu silleen tosi tarkkaan ja detaljisti, että varmasti ei taatte muitte ihmisten pelata sitä. No, riimat semmoinen ympäripyöreästi, että tota, mitä meitä sä olit siitä lopusta, että oliko se... No, mä tykkäsin siis siitä, että siinä oli ihan niinku mukava semmoinen twisti. Mm. Ja sit siellä suht loppupuolella oli semmoinen yhteen omiin suosikkielokuviin lukeutuvista elokuvista semmoinen hyvinkin vahvasti kopioiva kohtaus, mikä ainakin mua nauratti. Koska se oli vaan niin tota, over the top, suoraan pöllitty siitä, mutta... Hetkinen, siis syltyn kädenvääntö leppa. Juu, siis se oli siellä, väännettiin kättä vähän. Joo, on siinä kädenvääntökin, että tota... On joo, se kädenvääntö muuten sai itse ihan niinku erityismaininnat, haistakaa paska, kuka se on suunnitellut. Koska siis se kesti ihan oikeasti varmaan 35 minuuttia se meidän kädenvääntö. Minä tietysti voitin se, mutta niinku Herran Jumala. Joo, sitä sai meinaa rämpyttää siis ihan naama punaisena, että se liikkui siitä keskiasennosta mihinkään sen käsi. Joo. Ja sitten siinä oli tosi paljon semmoista, niin kuin, että sitä pystyi rämpyttämään tosi hiljaa tai silleen vähän kovempaa, ja sitten se vaan on siinä niin kuin keskellä. Että siis mulle ihan oikeasti varmaan joku jännetuppitulehdus tuli sen pelin takia. Et kiitos. Joo, no olihan siinä sitten jonkun verran aina, että sä valita vähän, että miten ne asiat tekee, mutta ei ole tullut kyllä kokeiltua, että vaikuttaako se sitten kuin paljon mihinkään. Että... No joo, mä tota sen... Piti kysyä, että onko se niinku hirveän tuommoista kertakäyttökamaa vai onko siinä mitään uudelleenpeluarvoa? No sä voit jossain tehtävissä aina valita, että kumman tyyliin sä teet sen, mutta sitä ei ole kyllä tullut vielä kokeiltua, että miten se vaikuttaa mihinkään. Että... Joo, ei itsekään tullut. Mä sen lopun niin kuin tein toisella tapaa, kun siellä on aika hyvin se peli on jaettu varmaan niin johonkin 30 semmoiseen eri chapteriin tavallaan, niin sieltä pystyy aika tarkasti ottaa just sen kohan, mitä haluaa tehdä. Niin se loppu tuli vedettyä sitten uudestaan heti perään, katsottua siitä vähän niin kuin toinen loppuvideokin. Joo. En tiedä, ainakin oma mielipide on se, että kyllä jos joku kaveri on, jonka kanssa on, jonka kanssa pelaa tässä ja sitten Varsinkin jos vielä jompikompi pystyy heittämään semmoista hyvää läppää, mikä viihdyttää, niin kyllä se... Minusta se oli ihan viihdyttävä 5-6 tuntia, että... On sitä huonompaakin tullut joskus aikansa vietettyä, että... Ja plus sitten se, että kun sitä ei tarvitse tosiaan kuin toiseen ostaa. Niin jos on vielä, että saan se toisen pahoin piirtyä, että se maksaisi puolet siitä, niin... No mä en ihan niin hyvään diiliin päässyt, että mun kaveri maksaa vaan 10, mutta... Joo, mä taas ite maksan koko paskan, koska halusin päästä sen kahtomaan, että minkälainen se on, että onko siinä mitään perää sillä äijällä, joka kävi siellä jossain Games Awardsissa huutamassa siinä mikrofoniinsa. Onkohan missään netissä, tämmösiä niinku, vähän niinku seurahakujuttuja, mutta siellä vaan niinku, että... Hei, olethan ostanut jo A Way Outin, tai onko sillä Way Out? Haluaisin siis pelata kanssasi. Oli. Siis boksilla on niitä klubeja. Mä silloin julkaisupäivänä avasin sen klubin, ja siellä on se peliseura, semmonen niinku ketju ihan täynnä, että hei moro, mä aloitan sitten trialin, tulkaa pelaamaan munkaan. Niin, mutta ei kuitenkaan päivästä olla lokkina siellä, että hei, kun mulla ei nyt ole varaa ostaa, niin mä haluaisin pelaa munkaan. No nimenomaan, koska... Ei vaan nimenomaan, koska ne oli ladannut sen trialin. Samoin kaikki voi lataa sen trialin, ja sit sun pitää vaan pelaa sen jonkun kaikella on se peli. Kyllä. Niin kuin sinne vaan sitten sugar daddy meiningillä, että hei, mulla on sitä peli täällä, että... Ei kun pojat riviin ja rankingin päälle. Ruususeremonia. Kyllä. Sen voisin tosta vielä sanoa, että mä luulen, että se voisi olla semmosille aika hyvä, jotka ei niinku paljon... pilaa, että jos sulla on joku kaveri tai parempi puolisko tai joku, joka ei niin kuin pelaa paljon pelejä, ja, koska se oli todella niin kuin käsittämättömän helppo myös se peli ihan niin kuin kaikilla osa-alueilla. Just kaikki no ne tappelujututkin, missä sitten ammuttiin siellä loppupuolella, ja siinä oli just nyt joku kaveri, pitäisi olla niin kuin sniperillä tukea sua, niin tuli mun kaveri meni jonnekin vessaan, ja mä vaan juoksentelin haulikolla ja menin sen yksin läpi. Ei se sillä tavalla niinku tarvinnut sitä co-op-kaveria siihen kyllä millään tavalla, että se oli vaan enemmän silleen niinku näyn vuoksi siellä piti silmällä sitä tilannetta kiikarikki väärillä. No joo, se kyllä pätee siinä ammuntakohtauksessa, että... Mutta... En tiedä, putsat olisi voinut olla vähän vaikeampia, mutta olihan tuo
kiva tämmönen kokeilu. Siitä mistä mä tykkäsin, niin oli se varsinkin silloin siinä sairaalakohtauksessa, niin niiden kuvakulmia näiden kanssa sekoilu. Joo, siis se oli tosi semmoinen niin kuin sinemaattinen, siis hienosti tehty. Siis gameplay-wisehan se oli ihan siis onneton semmoinen, että siis sun, mä en edes ole varma, täytyykö sun painaa niin kuin tattia mihinkään, vai juoksiko se aina itsestään ja teki kaikki ne käännökset ihan suoraan. Että se oli semmoinen niin kuin quick time eventteihin verrattava niin kuin pelillisesti, mutta olihan se siis niin kuin näköinen, en mä sitä kiellä, mutta... Joo. Mutta semmonen veatti. Ja sitten otetaan viimeisenä sitten vielä omista palveluista semmonen kuin The Council. Koska, no, pelailu. No, oli siinä pari putselee sen tässä. Mutta kun nyt kyllä eletään tätä Telltaleen aikakautta ja tuota videopeliksi voidaan laskea myös erilaisia rinnastettavia kokemuksia siitä, että riittää, että sä vaan liikutat hahmoa ja käyt painelle nappuloita ja sitten se peli onkin jo läpi sitten. Kansili voisi verrata, että se on hieman samankaltainen, mutta siinä pitäisi pystyä keskittymään siihen, mitä ne hahmot kertoo sulle ja näin poispäin. Koska, no, tämä ei kellekään sano yhtään mitään. Kuulen huokailusta, että kukaan ei edes tiedä varmaan, mistä mä puhun, mutta... Se oli se Telltale-kohta, mikä huokailuttaa eniten, että joo, ei saatana. Mutta se on Focuksen julkaisema tämmönen. Se on kans chapteripohjainen peli. No, jotain semmoista janaria, joka lähtee semmoiseen kartannoon ehtimään, ymmärtääkseni äitiä, ja se näkee sitten aina semmoisia flashbackkejä tulevasta aina silloin tällöin. Mutta siinä niinku semmoset pesäerot sitten tommosin heittomerkeissä nykyajan seikkailupeleihin, johon se, että siinä hahmoluokat, 3 kappaletta, jotka vaikuttaa siihen, mihin sun hahmo kiinnittää huomiota. Tai mistä se voi ihmisten kanssa puhua ja väitellä, jotka aukaisee sitten uusia keskusteluita. Ja myös sen, että kun se tulee semmonen kohtauksia niiden hahmojen kanssa, että sun pitää joko saada se puhuttua ympäri tai vakuuttuneeksi saada jostakin. Niin, sitten siihen tulee sitten uusia vaihtoehtoja. Että sen pystyy myös pelata ilman sitä hahmoluokkaa läpi, jolla sen saisi heti avattua sen keskustelun menemään eteenpäin, mutta siinä voi myös sitten, jos sä oot kuunnellut, mitä ne ihmiset puhuu ja muistat, mitä ne on puhunut ja mistä sä oot keskustellut niiden kanssa, niin sit sä pystyt sitä kautta johdattelemaan sen, että sä saat sen keskustelun menemään läpi te sinulle positiiviseen suuntaan. Että se on tosi paljon justin nojaa siihen niinku puhumiseen. Se ei ole semmoinen, niin kuin jos sen Telltaleissa, että sulle tulee vaan kohtat ja sit sä vaan klikkailet vuorotelleen siitä. Mutta se pitää sitten vähän kahtoa, että mitä sä juttelet millekin, koska se voi oikeasti suuttua sulle se hahmo. Ja täten sä et saa enää siitä informaatiota irti, mitä sä tarvisit päästäksesi siinä peliin tai saadaksesi siitä hahmosta jotain tulevissa chaptereissa sitten irti. Ja en mä tiedä. Se on vähän semmoinen kaksipiippunen juttu. Siinä on pari putslea löytyy peräti. Ja no se on nykypäivä seikkailupeli. Ihan komien näköinen ja kaikki paljon muuta, mutta se vähän sitten siihen jääkin sitten, että kiinnostava konsepti, mutta ehkä vähän liikkaakin jopa sitten taas tommonen Telltalen tyyppinen räpeilys, mutta no, tuli vähän se ostettu ja kokeiltu ja se ensimmäinen chapteri, että ja varmaan tulee palattua ne muutkin, että siinä on jopa tuossa ensimmäisessä chapterissa jotenkin vähän semmoista, niin kuin aikoinaan ensimmäiset Telltalen pelit tuli, niin siinä on niin paljon sitä omaa kuitenkin. Puhutaan että... niinku Sam & Maxeista ja Back to the Futureista vai Walking Deadistä? No valitettavasti Walking Deadistä, että vielä siinä on semmoista omanlaistaan, että vielä vähän niin kuin kiinnostaa nähdä, että miten se siitä kehittyy se
tarina, mutta se onkin sitä ainoa asia, mikä sinne kiinnostaa. Niin. Mutta. No, siinäpä oli minun pelailu. Ei, saako toivoa biisiä? Tai tästä vaiheessa peliä? Hiiripeli, kerro siitä. No, niin. Ei Mossi, vaan tämä kevään toinen hiiripeli. Ghost of Tale. Niin. No mä menisin, että kerroinko mä siitä mitään, mutta voin mä siitä tietysti jonkun verran kertoa. Toki jos se ei ole niinku, jos et itse muistanut sitä pelannut, niin... Kyllä mä muistin, se oli mulla tuossa listassa, mutta mä tavallaan vähän niinku ohiitin sen, kun ajattelin, että jos ei sitä... No se on hiiviskelypeli. Joo. Aha, hei. Hiiriskelypeli. Yes. Joo, ja mulla se nyt on vähän jäänyt, koska mun save korruptoitu. Mä pääsin sinä... Se on siis tämmönen, että sulla on semmonen päähemona, semmonen pikkuinen hiirulainen, joka herää vankilasta ja se ei tiedä yhtään, miksi se on sinne joutunut tai mitään muutakaan, kauan se on siellä ollut. Ja sitten siellä rottia pyörii siellä vankilan käytävillä sun muuta. Tosi tunnelmallinen peli ja... mikä se nyt on? Se ei ole graas, taidetyyliltä on tosi nätti. Mm-hmm. Että justiin kaikki tommoset hahmojen yksityiskohat ja tällaiset näin, että miten ne on kuvattu. Että rotilla esimerkiksi on semmoset tummanpunaiset silmät ja kaikkea muuta mahdollista. Ja sitten siinä vaan periaatteessa mennään huoneesta huoneeseen ja lähdetään ratkomaan sitä arvoitusta, minkä takia sä oot sillä etsitään avaimia oviin. Ja... Se voi olla jollekin semmoinen ehkä kirosana, mutta mulle tulee siitä eräs hyvin rakas goblin hiiviskely mieleen. Siitä tavallaan siitä hieman semmoisesta kotikutoisesta meininkistä. Toki tuossa ei ole yhtä avointa se meno, että mihin sä voit mennä. Ja, mutta se on varmaan niin... nimenomaan ollut avain siihen ulkoasuun, mikä ainakin videoiden perusteella näyttää ihan törkeän siistiltä. Että... Joo, ja siinä tuntuu olevan aika paljon semmoista backtrackkeista. Ehkä semmoinen asia, mikä sinä harmittaa eniten, että siinä ei ole mitään semmoista, millä sä voisit niitä vartioita niinku harventaa tai saamaan poissa pelistä. Että se on välillä tosi rasittavaa justi melkein sekuntikellon kahto, että no se menee nyt tuonne. Tuo toinen kääntyy tuolta tulemaan tänne päin. Mulla on tässä nyt semmoinen 2 sekuntia aikaa suurin piirtein hipsiä tuohon ovelle ja mennä siitä toiseen huoneeseen. Mutta sitten taas semmoinen, mikä tuli niinku ensimmäisen 2 tunnin kohdalla suurin piirtein, semmoinen vautsifau-efekti, koska se on hiiri. Ja sitten ne muut on rottia. Rotat on huomattavasti isompia kuin hiiri. Niin esimerkiksi joidenkin tommosten... Pirongin laatikoiden päällä on tavaraa, niin sun pitää hakea niin just joku tämmönen tuoli jostakin, että sä pääset siihen kiipiämään, että se ei sun kaveri jossa tai hiiri jossa niin hypätä siihen päälle, mutta sitten taas just se, jos siinä on joku semmonen objekti maassa, mikä on sen polven korkunen, niin se voi aina kiivetä niiden päälle ja siitä mennä korkeammalle. Mm-hmm. Että tämmösiä putsleja siinä on. Okay. Ainut mikä harmi siinä on, että sitä ei ole muille alustoille vielä tiedossa tuleekokkaan, että tuo on kyllä semmoinen, että PC:llä aika paljonhan tuonne tuntuu olevan myöhästynyt, mitä sen piti tulla, jos 2015 oli niiden nettisivulla ja eletään 2018 ja nyt se on niinku valmis heittomerkeissä, mitä nyt Oliko sitä Kickstarter-taustalla, vai oliko se vaan ihan niin kuin, on hengen luoma? Kickstarter-taustalla on, mutta niillä ei ihan kovin niin kuin nykypäivän mittapulla kovin jäätävää suuri ollut se niin, rahasumma. Sydämen tuotos enemmänkin. Joo. Ja sitten justiin se, kun sulla ei ole tosiaan, kun ainakaan vielä, kun mä en ole löytänyt siinä, että minä niitä rottia sä saakin nirhattua millään, niin se on enempikin sitä, että justiin niitä heitellä jollain... pallolla sun
tai semmoisella limapallolla se muuten heittelee nurin ja taintuu vähäksi aikaa, mutta kun sekin on semmoinen, että se on joku 10 sekuntia. Niin, ja kun siinä ei jaeta sitä tavaraa mitenkään niin kuin, ja kultaa, millä voisi käydä shoppaille. Siellä on yksi semmoinen kapitalistirotta, jota kiinnosta yhtään se, että sä oot vanki ja sä oot karannut linnasta. Kunhan sä kannat sille kultaa, niin se myy sulle tietoa ja erilaisia pieniä tarvikkeita. Ja sitten siinä on tosi hienoja pukuja saa sinne. Hattuja ja kaikkea muuta, ne muuttaa sitten sen rotaan. Onko ne luuttilaatikoissa? Ei ole luuttilaatikoissa. Muun muassa yksi löytyy ihan luurangalta sitten. Niin. Ne muuttaa sitten sun statseja johonkin suuntaan, että kestääks sä enemmän osumaan. Että kun rotta näkee sut, niin se, no, kyllä se pikkuhiljaa saavuttaa sua, mutta jos sä heität semmoista ässää juostessa se eteenpäin, niin ei se saa lyötyä sua ollenkaan. Että korkeinta siinä vaiheessa, jos joku tulee vastaan, niin sitten sä kuolet. Ja ne pystyy harhauttamaan, että kun sä saat tarpeeksi välimatkaa, niin hyppäämällä tynnyriin, menevällä kaappiin, piiloon. Kaikkea tällaista. Tää on se. Se on näitä hintasekseen, niin se on yllättävän. Ja sitten kun sitä ei oikeastaan rummutettu missään. Jopa vähän harmillisesti. Että on siinä. Siinä on ihan näpsäkkä peli, että hintasekseen, että ihan se kuin jonkun parikymppiä, mutta rahaa on kuin röskää ja Elisalta saa osaarilla niin jää rahaa sitä pelejä. Kyllä, mutta siinäpä oli nyt ne minun pelailut sitten jopa tämänkin myöhästyksen takia. Ja nyt voitaisiin varmaan siirtyä uutisosioon. Ja tervetuloa takaisin tauolta. Välissä kuunneltiin musiikkia ja nyt mennään sitten itkemään uutisten maailmaan. Janneus, mikäs sinulla olisi uutisena? Jeps, eli meitsin uutinen on tämmönen, että piraattien määrä on tuplaantunut. Sea of Thievesille jo yli 2 miljoonaa pelaajaa. Mitäs se on siinä hertoi Sea of Thieves? Oho, tuli... Tuli aamieni ylös. Haittaako näin monhun jälkeen, että onko kuin 2 marjaa? Kyllä, nehän on täysin progressiivista etenemistä ja sitä rataa, mutta jatka vain, Jannes. Mä pistän itteni mutelle, kun mä yökkään ämpäriin tässä. Joo, jes. Joo, ja sen lisäksi, että on ollut 2 miljoonaa pelaajaa jo, niin se on myös ollut nopeimmin myyty ensimmäisen osapuolen uusi IP tällä sukupolvella. Wow! Woo! Kerrankin jotain positiivista uutista Xbox One rintamalta. No niinpä. Tämmönen pieni off-topic pyyntö, että tää on, otitko Pelaajalehden sivuilta? Juu. Onko Snaketuksen kommenttia? No kyllähän se löysyy täällä. Saammeko eetteriin tämän masterpiecein? Noniin, täältä tulee. 1 miljoona pelaajaa lisää aktivoinut 2 viikon ilmaisen Game Pass-kokeilun. Peruin omani juuri, joka meinasi aiheuttaa harmaita hiuksia, kiitos Microsoftin paskuuden. On se kova. Toki vähän harmittaa, että annettiin tämmönen niinku showcase nyt miehelle, että tää on vähän sama kuin Logan Paul ja sporttais. Mut anyways, jatka vaan.
No ei, siinähän se olikin kokonaisuudessaan se homma, mutta toi on kyllä 2 miljoonaa, tietysti aika paljon. Toki siinähän on niinku nää Game Pass -kokeilet. Tämä oli pelkkä Xbox One, ei PC. Siinä on PC-kin mukana, mutta sehän varsinkin jos ostaa boksille, niin sehän sitten niinku saa PC-llekin se Xbox kyllä. Play Anywhere-juttu ja näin. Niin. Mutta on siinä paljon pelaajia, vaikka mä luulen, että suuri osa on varmasti ton Game Passin kautta, mutta sehän ei vaikuta niin kuin tohon, että kun on nopeimmin myyty ensimmäisen osapuolen uusi IP, niin siihen ei ole niin kuin laskettu tietysti niitä Game Pass käyttäjiä, eli on sit niinku sen kuitenkin ihan myynneillään saavuttanut. Mm-hmm. Joo, sääli, että peli on sitten ehkä vähän tyhjempi tapaus, mutta... Se siis mä en tiedä, puhuinko mä aikaisemmin, kun mä oon ollut siinä jossain niissä alfoissa ja betatesteissä mukana, mutta siis kun toi ei niinku yllätä mua missään määrin, kun mä oon pelannut sitä jotain alfaa niinku 2 tuntia, ja mulle tuli siitäkin jo semmonen olo, että mitä tässä pelissä niinku pitää tehdä, että ei ole mitään tekemistä. Joo, puhuttiin siitä, mutta se meni off the recordin, että sitä ei ole nauhalla puhuttu. Mutta... En voi niinku osoittaa, että mä tiesin tämän ja mä niinku orakkelin meiningeissä näin tämän aikaisemmin, mutta siis ei yllät. Niin, no, niin, mutta myynnit puhuu puolestaan. Tavallaan kun pistää niinku sit taas, jos laittaa lukemat taululle, niin mitä Xbox Onea on myyty maailmalla? 35 miljoonaa? Niin ei tuo 2 miljoonaa nyt silleen hirveä mairitteleva lukema oo. Ei. Joo ei, mutta on se niinku, on se Xboxille. Niin on se kuitenkin uusi IP, niin jälleen kerran siitä hatun nostat, niin. Mutta anyway, en totta kai Rarelle toivon kaikkia hyvää, että hieno studio ja näin eteenpäin, mutta silti en nyt mitään hirveitä lippuja nostanut salkoon ton takia. Kyllä tuon pelin jälkeen, niin... Toivoisin, että Rallan naulatta sun nopeasti ovia kiinni, tai sitten teetäs jotain tosi radikaalia sen pelin kanssa, mutta... Niin onko Lionheadillä siis kyseinen peli? Siis... Oli. Oli, tai on se vielä sunnuntai-iltaa asti, että sitten tulee paha mikkisetä ja tulee ottaa sen pois. No. Että on sitä sen jonkun... Mikä siinä on muuten se, tai niinku siis... Niin mikä homma? Otat sä sitten kun refundin vai loppuksi on se Game Pass vai? Game Pass loppu. Okei. Okay. En mä meinasin, että Voxillahan on kai se joku refundihomma kanssa, että voi niin kuin pyytää, että meinasin vaan, että mikä siinä on se kriteeri? En minä tiedä. En mä riskeä rais 60 tuon pelin takia. No joo. Että se raha voi enemmän vaikka repiä palasiksi enemmän kuin tuohon sen laittaisi. Joo, mutta siitä se hyvin on myynyt. Valitettavasti. No. Joo, mutta norsukanpa. Mikä sinun uutinen on? No, mulla sit taas on ihan oikeasti valitettava uutinen. Sillä kaikkien aikojen suosikkipeli No Man's Sky laajenee tässä näin kesällä. Ja laajenemisella tarkoitetaan tällä kertaa tosi isoa päivitystä, kuin myös sitten valloitetaan tämmöisiä uusia konsoligalakseja nimeltä Xbox One. Ja mä en tiedä, no mun oma Xbox Oneilla pelaava kaveri kantaa hyvin pientä, mutta tämmösen pikakallupin tein, kun tää uutinen tuli, puheltiin tuolla ympäri nettiä, niin kukaan heistä ei sanonut, että kaipaisi tätä peliä Xbox Oneille, tai olisi kaivannut tätä peliä Xbox Oneille, että miksi tämmönen tulee. Tiedän, miksi meillä on jo Sea of Thieves, niin mitä me niinku tehdään tolla. Niin. Toki kaikesta haukustakin huolimatta mä veikkaan, että Sea of Thieves on parempi pelikokemus kuin No Man's Sky ikinä. Mutta No Man's Sky Next on siis homman nimi ja vanha kunnon velmu Sean Murray tuossa hehkuttelee totta kai jälleen kerran ummet ja lammet päästä ja sanoi, että tämä on niinku tärkein uusi askel No Man's Skylle. Mutta sitten on myös tämmöistä hassua sivulausetta heittänyt ilmoille, että tämä on No Man's Skylle iso askel, mutta myös yhteisölle ja Hello Gamesille, että toivon mukaan olisi siellä semmoinen niin kuin lappuluukulla asenne päällä, että no ei tietenkään saa noita noin, mutta jälleen kerran en, totta kai respektiä heille, että jaksaa näinkin potkittua lehmää vielä yrittää elvyttää. Lionhead varmaan kertoo lisää lehmien potkimisesta ja elvyttämisestä, mutta siis tämä on hävitty tapaus jo silloin
kun tämä peli ilmestyi. Ei, tätä ei pysty mikään enää pelastamaan, niin miksi näin se yrittää? En tiedä tarkkoja peliä pelaajalukemia. En ole kattonut mitään Steamin kelloja tai vastaavia, mutta siis en usko, että se nyt hirveästi menee yli edes 5-numeroisin lukemiin. Joo, Mulla on pitänyt sitä Tesmailla niiden uusimpien pätsien jälkeen, mutta en ole saanut aikaiseksi, että jostain kun mä syystä, että kun tosiaan kun siitä puuttuu se multiplayerit ja kaikki tällaiset näin, niin ei se oikein houkuta edes. Se multiplayerihan nyt siinä, oli se Atlas Rise sen updatein nimi viime syksynä kun tuli, että ei se tietenkään sitten mitä ollaan luvattu ja näin eteenpäin. Jälleen kerran sitten varmaan tämän Nextin kanssa mennään lähemmäs tämmöistä, tai mennään lähemmäs näitä lupauksia, mitä tuossa noin annettiin ympäri vuosia. Sanoiko ne silloin niin kuin ennen sitä launchia, että siinä olisi nettipeli? Miten mulla oli semmoinen mielikuva ei enää, että sitä, nettipeli? Niin kuin, ne vaan puhuu siitä, että niin kuin pääsee seikkailemaan ympäri galakseja ja tapaamaan. Hyvällä lykyllä pääsee törmäämään muihin pelaajiin, koska se on niin iso se galaksi, että eihän siellä nyt niin kuin, noin vaan törmätä muihin. Totuus oli se että niinku ei ollut monipeliä. Tässä porukkaa odottaa just se, että tuli se multiplayeri ja sitten se random generointi toimit huomattavasti paremmin, että siellä olisi semmoisia ihan vammaisen näköisiä luolia ja kaikkea muuta, ja nyt puhumattakaan niistä eliukoista, niin sitten se varmaan onkin joku 4K ja 3D-tuki siihen. Se varmaan... Eiköhän, ja siis tämä näin... detalji pieni tähän loppuun vielä, että se Xbox One-versio, niin siitä tulee digitaalinen ja fyysinen ja suomalaisillekin kohtapuoliin hyvin tuttu 505 Games. Sitä lähtee jakelemaan, että saa firma jälleen siitä uuden sulan hattuunsa. Remedihän siellä jo kovastikin heidän kanssaan tekee yhteistyötä ja hehkuttelee tätä hienoa italialaista studiota, mikä ei ole mun mielestä tehnyt mitään hyvää ikinä missään. Että tsempit vaan heille. Mut joo, kaikki kolme No Man's Sky-fania, rejoice ja riemuitkaa, että tulossa kissan päivät. No, joo. Mutta mennäänpä sitten näiden huonojen ja surullisten uutisten jälkeen, niin vähän riemuikkaampaan, eli... Ajetta. Kyllä, lukemista. Kyllä. Joo, Jeesuksen näyttelijä on valittu, tai Jumalan näyttelijä on valittu. Kyllä, eli Duke Nukem, The Movie, The Big Guy, tähdeksi on valittu John Cena. Puhut piti siis paikkansa. Kyllä. Ja mitäpä siitä elokuvasta? Ei ole vielä paljon mitään infoja olemassa. Ei ole käsikirjoitusta eikä mitään, mutta pääosa esittäjä on olemassa. Ja... Ei, mulla oikeastaan tulisi kyllä mitään muita miehiä mieleen, joka sen voisi esittää niin kuin näönsä puolesta. Toki, että tuo pitää kyllä käydä virallisessa leikkaamassa äänihuulessa. Mä toivon, että se olisi sillä, että John St. John duppaisi tämän leffan kuitenkin. Että. Kyllä, mutta onhan se on kyllä semmoinen amerikkalaisuuden ikooni tuo John sinä näöllä, että jykevää leukkaa ja sitten tämmöinen siilitukka ja... Tosi luonnollinen vartalo ja... Kyllä. Ja se on myös siitä hyvä, että mies on kuitenkin semmotti, mä en hänen niinku leffoja nyt hirveästi ole nähnyt, mutta tiedän hänen leffansa kuitenkin. Ja hän on siis tänä päivänä ehkä ainoa semmonen, joka pystyy näyttelemään Duke Nukemia, koska nykypäivän action starbat on semmotti, ne on liian vakavia vähän se, ei ne voi semmotti irrotella niinku Dukelle kuuluis. Mutta sen alla on kuitenkin semmoinen status vielä, että se ei ole niin... arvostettu näyttelijäpiireissä, että se voisi tämmöisen Duken roolin vetää. Et jos olisi kultainen kasari päällä, niin silloinhan Duken näyttelijäksi olisi jonoksasti porukkaa, koska hahmohan on niin vähän sieltä peräisin, mutta näin 2020-luku kun kolkuttelee, niin vähissä on tämmöiset hormonistarat. Kyllä, ja sitten, no, en mä tiedä pelkästään ajatuksesta, niin menee housut vaihtoon, että onhan se kumminkin videopelimaailma ehkä, ei ehkä, vaan on kovin hetkä, mitä on saatavilla. Että vielä kun tuo Gearboxi nyt, kun se omistaa ne lisenssit, niin toivottavasti saadaan the Duke, the movie, the video game for the movie. Että... Ja mikä parasta, niin tämä näin, kun tässä tsiikailen näitä leffan taustalla pyöriviä tekijöitä, niin tämä studio nyt on ainakin tämmöinen ihan osaavahko.
Ja sitten kun niiden historiasta löytyy kuitenkin näitä vähän gorempia kauhuleffa-uusioversiointeja, niin voisi luulla ja toivoa, että Dukekin olisi ihan täydellä ikärajalla. Tämmöinen niin kuin sanotaan Deadpool-ikäraja voisi sanoa, että kiroillaan niin perhanasti ja mättöä on ja gorea, tai ei gorea, mutta semmoista niin kuin överiväkivaltaa. Niin överiväkivaltaa on... ja sitten se läpsis tissejä ja shake niin, it siis... baby. Kyllä, ei mitään siis tämmöistä K-12-kamaa, että haetaan lisää yleisöä, vaan Deadpool ja Logan osoitti, että voi olla vähän kevyempikin pätkä, tai mikä nyt onkaan kevyempää, mutta kuitenkin tämmöinen vähän nuoremmalle polvelle tutumpi aihealue, jossa nyt on korkeampi ikäraja. Niin... Kyllä. Mutta tuota, siinäpä oli uutiset. Se on aina mukava lopettaa tämmöiseen iloisiin asioihin. Ja tuota, nyt mennään sitten ensimmäistä kertaa, ei voi sanoa ikinä, mutta tämmöiseen väittelyosioon. Kissa pöydälle -osio on virallinen nimi. No niin, sieltäpä se tulikin. Ja sinne Miao. Siis... Joo, se on kurkukipuinen NK tässä, terve. Ja mainospuhetta tässä valmistelen parhaillaan, ja täällä mainospuheessa mainitaan muun muassa, että käykää sivustolla pelaajapodcast.fi. Sinne on taas viime viikon aikana tullut vaikka mitä ja uutta. Päätettiin jatkaa tuota meidän BBC VS-videosarjaa. Street Fighter Femma oli tällä kertaa aiheena. Siellä Trifu ja joku täysin tuntematon nyyppä pelaavat vähän Street Fighteria, ja tulokset on sen mukaiset, että jos olisin itse ollut pelaamassa siellä, niin varmasti olisi Drifu saanut turpiinsa, mutta käykähän tsekkaamassa videot nyt, ja aikaisempaa PPCVS-sähän löytyy Smashin muodossa sitten. Jatkoa luvassa. Siellä on myös blogitekstiä viime viikolta, jossa vähän annettiin spotlightia kaikille videopelien vähäpätöisemmille kätyreille. Siellä on Goomban ja Slimin storit muun muassa hyvin purkissa, mutta totta kai myös aikaisempia jaksoja kannattaa käydä sporttailemassa, että totta kai kiitos, että kuuntelet tähänkin asti tätä uusinta jaksoa, mutta jos sama meno miellyttää, niin ehdottomasti kannattaa mennä ajassa taaksepäin ja mennä tutustumaan vaikka meidän jaksoon numero 300. Ei se hirveän kaukana ollut, mutta se oli kuitenkin hyvä jakso, ja siinä myös kuulet lisää näistä meidän uudistuksista, joita nyt tässä ollaan läpikäyty. Että nyt ollaan käyty top 3 jakso, ollaan käyty kissa pöydälle -osio, ja ollaan käyty myös tämmönen viikon ajankohtainen peli kautta pelijulkaisu -osio läpi. Ja sama homma jatkuu nyt sitten ensi viikolla, että mennään trippimittarissa nollille ja alkaa taas top 3 ja niin eteenpäin. Sitten totta kai meidän somekanavat, Discordiin ja sitten on myös Facebookiin ja Twitteriin. Sinne vaan mukaan rymyämään. Discordin puolelle ehdottomasti kannattaa tulla, koska sieltä, jos halua vaan riittää, niin pääsee myös jaksoihin osallistumaan. Että kunhan riittää halua pölistä nörttien kanssa linjoilla typeristä videopeleistä, niin olet silloin jo puoleksi tervetullut. Pieniä vaatimustasoja totta kai siinä välissä vielä on, mutta ei mitään, mistä ei vaikka Lionhead tai meikäläinen selviytyisi. Ei siinä muuta. Menkää kuuntelemaan jakso loppuun ja koettakaa kestää. Palataan asiaan.
Meikäläinen tästä työnsi Lionheadin syrjään hetkeksi hostin paikalta ja ajattelin, että kokeilenpa onneani tässä flunssan jälkioirelussa ja yritän vetää tämmöisen uuden kissa pöydälle osion. Tosiaan osio on tuttu jo aikaisemmilta jaksoilta. Ollaan kerran aikaisemmin vedetty Dynan kanssa tässä klassisessa Vita-jaksossa tämmöinen vähän niin kuin, ei niin ajankohtaisiin aiheisiin pureutuva, mutta tämmöinen asia, mikä jakaa yleensä pelimaailmassa kansan kahtia tai josta ollaan meidän Discordissa väännetty, niin semmoisia aiheita tulee aina näihin kissapöydälle osioihin meilläkin aiheeksi ja käydään täällä sitten vähän tarkemmin läpi ja ilman caps lockeja tai muita. Ja koska Vita on käsitelty jo aikaisemmin jaksossa Vivala Vita, niin ajateltiin, että tähän jaksoonhan totta kai nämä kuuluisat trofit ja achievementit olisi semmoinen looginen jatkumo. Ja koska me nyt ei tässä kohtaa saatu semmoista kunnon debaattia aikaiseksi, kun ei ole kahta toisiaan vihaavaa henkilöä täällä linjoilla, niin mennään tämmöisellä tutulla oikein väärin plus perustelut meiningillä. Eli täällä on jälleen kerran 5 väittämää, jotka aina joka saatanan foorumilla pyörii keskusteluissa, niin pistää nyt homma lukkoon ja päätetään vihdoin viimein, mikä on homman todellinen luonne. 5 väittämää oikein väärin, miksi, ja vielä terkut perään, niin se on sitten siinä. Saadaan näihinkin ikuisuusväittämiin vihdoin viimein ratkaisu. Ja koska meitä on kuitenkin täällä 3 paikalla, niin ratkaisuhan saadaan. Ei ole tämmöistä tasalukea, ei tule tasapelejä ollenkaan tässä näin, niin eiköhän lähdetä liikkeelle. Mutta meille kaikille on varmaan tuttuja trofit ja achievementit, eikö? Mitä ne on? No, ne on joko tosi turhia juttuja, tai sitten ne on tosi tärkeitä juttuja, minkä vuoksi pelit ostetaan ja niitä pelataan. Onko tästä aiheesta dokumenttia? Varmasti löytyy jotain tuommoista hyvin synkkää. Mutta anyways, makuja on monia, kuten varmaan tässä seuraavan puolen tunnin kautta tunnin sisällä kuullaan, mutta täällä nämä 5 väittämää löytyy, niin lähdetään vaikka liikkeelle tämmöisestä väittämästä, kuin trofit kautta achievementit ovat mainio tapa saada pelistä pitkäikäisempi. Ja Janneus, onko tämä oikein vai väärin? Mä sanoisin, että se on oikein. Syystä että? Mun mielestä jos ne tehdään oikein, eli siis ne ei ole sillä tavalla niin kuin tosi geneerisen tylsiä, että tapa 100 örkkiä, tapa 200, 300, 400, vaan että niissä on ne jotenkin vielä tukee niin kuin sitä gameplaytä jollain niin kuin älykkäällä tavalla, niin siinä tapauksessa kyllä, niitä voi sitten vaikka sen pelin läpäisyn jälkeenkin jossain tapauksessa ruveta niin kuin tekemään, ja sen kautta sitten saa niin kuin lisätunteja peliin. Et itsehän yleensä teenkin silleen, että kun menen pelin läpi, niin katon niin kuin atsit, että mitä täällä niin kuin on. Et ne antaa myös sit jollain tapaa viitteitä siitä, mitä siinä pelissä voi mahdollisesti tehdä, mitä ei ole vielä ehkä tullut tehtyä. Tai sitten myös spoikkuja pelistä, missä paikoissa, missä on käynyt vielä, niin se on mukava. Joo, kyllä. Sen takia mä katson ne sen jälkeen, kun mä oon pelannut se. Kyllä, kyllä. Mutta sä siis pistät tämän kohtaan oikein. Kyllä. Tämä selvä. Entä sitten Lionhead? Kyllä se siis oikein, koska valitettavasti se tekee joillekin pelaamisesta pitkäikäisempää. Otetaan nyt esimerkiksi vaikka tämä hemmetin Monster Hunteri, niin siinä mä tiedän yhden kaverin, onneksi se ei tätä kuuntele, mutta se yrittää saada siitä platinaa, ja kun siihen on arvioitu, että siihen nyt menee joitain satoja, se yli 11 000 tuntia, kun sun pitää saada joku 12 niitä krooneja, mitä ne on ne jutut siinä. Niin ainakaan mä arvaan, yksi trofi varmaan on semmoinen, että kerää kaikki fucking lootti, mitä pelissä on, ja kamat. Juu, ja sen... Mutta se on justiin, että tässä on se ongelma, että niin just jos on Monster Hunterissa tai Overwatchissa, kun se menee sitten, kun se tehdään niin heittomerkissä älytön, että sun pitää suorittaa ihan hemmetin hölmöä juttua, niin kuin, että sä saat se onnistumaan, joka sitten, niin kuin tämäkin, kun se kertaa Monster Hunterissa, kun se itsellä riitä questit, se käy muiden questit, se kahta, se käy testaa jäljet, okei, tämä elukka ei ole, onko se 20 vai 25% sen pitää olla niin kuin
se elukan pitää olla isompi tai pienempi kuin perus se yksilö. Niin sä käyt siellä toisen pelissä vaan tekemässä siitä vaikeampaa ja lähet pois, koska tämä ei, tästä ei voi saada sitä ryönnää, mitä sä tarvitsit. Että ei niinku viitsi suorittaa loppuun sitä. Ei, koska mitä suorittaa. Vittu mikä kusipää. Miksi suorittaa loppuun se, koska sä tarvit niitä tiettyjä asioita siihen platina, niin sitten vaan lähdetään pois siitä. Ja sitten just jossain Overwatchissa sama homma, että sun pitää tyyliin saada jollain Macrilla vaikka 5 janaria tapettua sillä ultilla. Niin sitten sä ootat siinä sen ultin kanssa, että kaikki muut omat on suurin piirtein kuolleet, ja sit sä tuut sieltä yrittämään sitä. Niin kyllä, se varmasti se lisää pelitunteja sulle, mutta muille se aiheuttaa sitä, että ne lähtee syöpälääkäriin samaan tien, että miksi tämä peli on näin perseestä ja minkä takia kanssapelaajat on niin perseestä. Että kyllä se nyt periaatteessa on oikein. Okei, mutta kuitenkin hyvin isolla varjolla tässä tapauksessa. Kyllä. Mun mielipide tähän kohtaan on se, että kyllä se, vähän niin kuin Janneuskin sanoi, että kyllä se on oikein, jos se on hyvin tehty tai hyvin suunniteltu se trofeen tai scoren saaminen siellä. Et mä oon joskus tainnut ennenkin mainita siitä, että ensimmäinen Uncharted oli semmoinen, että siinä oli mun mielestä erittäin hyvin tehty tämä. Toki se nyt on yksi tämmöisiä ensimmäisiä trofeja saaneita pelejä myös, mutta siinä oli semmoinen, että tosiaan ei ollut semmoista mekaanista suorittamista se homma, vaan nimenomaan tämmöisiä trofeja, että tapa 3 vihua kerrallaan yhdellä granaatilla tai vastaavia. Ja ne oli semmoisia kivoja, että niitä saattoi totta kai tulla siinä pelin pelaamisen yhteydessä, mutta sitten kun jälkeenpäin katsoi, että hei, toihan tommonen nopea, minkä voi äkkiä saada huom, niin nämä oli niin kuin hyvin kivoja semmoisia. Periaatteessa vaatii vähän skilliä, mitä siinä pelaamisen aikana totta kai syntyy lisää, mutta hyvällä määhällä ne saa sitten ihan siinä peruspelaamisen aikana myös suoritettua. Niin tämmöisiä totta kai pitäisi olla ehdottomasti lisää, että tuntuu vaan tänä päivänä, että hyvin usea peli on se, että 75% trofeista tai scoresta tulee siitä, että pitää pelin läpi ja sitten vedä peli läpi vaikeammalla ja saa tämän yhden lisää. Että ei näin, mutta vähän enemmän tämmöistä mielikuvitusta ja hyvää pelaamista tai taitavaa pelaamista palkitsevia trofeja, niin ehdottomasti jatkoon siihen kohtaan. Mutta tämä väittämä saa itselleen oikein leiman, eli plussalla mennään vielä tässä kiistelyssä aiheessa. Ja seuraava väittämä on sellainen kuin trophit kautta achievementit ja niiden puute ei ole niin iso miinus, että siitä pitäisi antaa kehittäjille sapiskaa esim. Arvostelussa tai arvostelunumeroissa. Oikein vai väärin, Janneus? Mä yritän nyt saada tää oikein, että mä... Että vaan ketään suututaan vai? Niin, ei mulla luetu ymmärtämisessä vaikeeta. No siis sanotaan näin, että jos arvostelija ryökälle antaa pelille 6-10, vaikka peli on muuten ihan vitu hyvä, ja sanoo vaan, että that's your trophy, ja sen takia tämä on paska, niin onko se ihan niin? No, väärin. Saako Nintendoa haukkua, että ne ei pistä peleihinsä saavutuksia? Vaikka kaikilla muilla on. No, ei saa tästä syystä, että tosiaan nyt itse nyt boksilla suurimman osan pelailu, ja siellä ne nyt tietysti onkin. Mm-hmm. Niin kuin kaikissa peleissä. Ehkä. Mutta nyt tosiaan PC-kin tosiaan joku aika sitten hommasi, ja kyllä niitä sielläkin on, mutta ei niitä silleen, en mä edes niinku jotenkin tajunnut sitä hommaa ennen kuin se niinku tosi myöhään. Mä olin se, että hei, tästäkin katossa jotain achievementteja, mutta en mä ollut silleen niinku noteerannut niitä, enkä sit tavallaan niinku ollut ymmärtänyt, että ne on siinä, eikä se ollut siihen sillä tavalla vaikuttanut. Eli väärin. Okei. Okay. Mitä sitten Lionheart? No kyllä se väärin on, että kun on vaan kuitenkin semmoinen lisäsisältö, eikä nyt periaatteessa liity siihen peliin itsessään. Ja no nehän nyt on vähän semmoista niin lisäsisältöä, että onko siellä jossain valikon aletta taidetta tai jotain muuta, niin siihen verrattavissa oleva sisältöä. Että jos ne on siellä, niin ok, jos ei ole siellä, niin ok, ei siinä ole mitään. Niin kuin ei se saa antaa tai sillä ei ole mitään merkitystä pelin kannalta, niin se on se suuri merkitys. Itsellä vähän sama homma, että back in the day, vuosia sitten, kun niinku vähän samaa virkaa
trofeen ja gamerscoren kanssa ajoa. Tämmöiset niin kuin pelien unlockattavat hommat, että just, jos teit pelissä jotain hauskaa, niin sait sitten jotain tyyliä taidekuvia auki tai vastaavia. Niin. Tämmöisiä totta kai, niin kuin jos lähdetään pistämään trofeen taakse tai niiden ei taakse, niin sehän on se iso juttu. Mutta siinä tapauksessa, kun ei ole pelissä itsessään niillä mitään käyttöä. Et tunnen monia tyyppejä itseni mukaan lukien, kun ei edes pidä trofeet ylin päällä. Niin. No harm done siinä kohtaa, jos nyt joku pelitalo sattuikin sanomaan, että hei, tässä pelissä ei ole trofeja, my bad. Niin ei haittaa ainakaan itseään. Eikä pistä myös tähän kohtaan väärin. Onpas meillä tylsää, kun kaikki on samaa mieltä kaikesta, niin jotain pitäisi tapahtua. Kolmas väittämä. Jos tämä Jenkki-pleikkarin ansaintamalli, joka siis oli se viime syksynä, kun se tuli, että pitää kerätä vitusti trofeja tai vastaavia ja saa muutamia senttejä sitten rahaa sinne PSN:ään, mitä enemmän on platinatrofeja kerätty, niin jos tulisi tänne Härmään myös, niin muuttaisiko se teidän trofien tai kamerskoren keräilyä? Tulisiko sitten semmoinen, että hei, nyt on mun pakko saada tästä platinaa, että saan euron pleikkaritilleni rahaa tai vastaavaa? Mitäs Janneus? No ei ainakaan itsellä tulisi sellaista, että on tietysti nisikan rikas, että ei sillä tavalla totta kai, joku sehän euro, mutta... Mutta näkisin silti, että se olisi ihan hyvä, jos sellainen niin kuin tulisi. Et varsinkin silloin joskus niin kuin monta vuotta sitten, silloin kun rupesi ekalla, tai niin kuin 36 kuitenkin niin kuin pelailemaan, ja vuodessa oikeasti pystyi ehkä ostamaan joku 3-4 peliä, että ei ollut silleen paljon rahaa. Miten silloin se olisi ollut se, niin kuin ihan jees. Miten jos se kurssi olisi kovempi, että saisi... Jos antaa vaikka, että platinalla saisi 10 tai femman, niin entäpä sitten... Tai mikä olisi sulle sellainen... kurssi, että okei, nyt alkaa niinku suorittaminen, että nyt pitää se platino saada. No, tässä on kyllä hyvä kysymys. Tai niinku toisaalta se, tavallaan se, että nyt pitää suorittaa, niin se on kauhean niinku semmoinen luotaan työtävä ajatus itsessään, kun pelaamisen pitäisi olla just semmoinen, että okei, nyt mun ei sinällään, nyt mä niinku pakoilen sitä kaikkea muuta suorittamista, että mä tuun tänne pelaamaan, että mun ei tarvitse niinku suorittaa niitä jotain juttuja, mitä mun varmaan teoreettisesti pitäisi suorittaa jossain muualla, nyt mä pelaan täällä. Mut kuitenkin niin. Se on... Se Sea of Thieves siellä häämöttää 60 €, mutta jos mä nyt pelaan tästä 6 peliä täysin läpi, mitä mä en ole ennen pelannut läpi, niin eikö se nyt vähän ole semmoinen pikkuinen? No joo, kieltämättä, niin pitäisi toki sitten olla myös niinku hyviä pelejä ja hyvin tehty niiden drop-hyt, ettei mitään tämmöisiä, jotain Ghost Recon 2 36 kytää, että on maailman ykkönen Global Leaderboardsella settejä, mutta niin, varmaan ehkä jos se olisi joku niinku 10 € luokkaa niin kuin täydet skorat platina, niin ehkä sitä sitten voisi niin kuin miettiä jollain tasolla 10 € plus, mutta en nyt sillä tavalla koe, että mun elämänlaatu sitä ihan hirveästi paranisi, mutta se olisi ihan silti kiva, että semmoinen olisi, koska kaikilla ei välttämättä ole niin hyvä niin kuin taloudellinen tilanne, että voi vaan periaatteessa ostaa aina pelejä, kun on semmoinen fiilis. Joo, ja on se kuitenkin sitten... Mä tätä Nintendon nykylinjaa olen nauriskellut paljon, että kun he näitä kultapisteitä nykyään jakavat tai antavat alennuksia, mitä enemmän sulla on gold pointseja Switchillä, ja sehän nyt on täys farssi niin kuin numeroiden kanssa, että siinä pitää ihan saatanasti ostaa pelejä, että saat vähänkään alennusta täyshintaisista peleistä, mutta sitten kun lähtee tuommoisia 10 latauspelejä ostamaan, niin niistäkin on se 2 € pois, niin se on ihan sellainen kiva alennus kuitenkin siinä kohtaa, niin en ehkä valita niin paljon sitä tällä kertaa. Mutta tähän kohtaan siis väärin. Kyllä. On vastauksesi. Entä sitten Lionhead? Kyllä se menee yhtä samalla linjalla, että tuskinpa niitä tulisi kerättyä sen enempää. Että... Mä en tiedä, onko se nyt niin käsitä... Ne omasta rahasta tai mistä tämmöisestä kiinni, että se on enempikin, pikemminkin siitä kiinni, että se justi ennen se, että vähän niin kuin se oma laiskuus, että justi saa joku pelin läpi, niin saatan mä käydä kahtomassa, että paljon siellä olisi niitä. Että justi se niin kuin tämä QB esimerkiksi, niin justi se katteli, että mulla on 2 trofia puuttu, että mä saisin joku platina siitä. Mutta sitten mä sitten, että yritin, että no katsotaan, että kun siinä on justi semmoinen
vaihtoehtoisia loppuja, niin mä kävin kahta, että mun pitäisi pelata koko peli alusta asti, kävin YouTubesta kahta ja poistin sen. Että ei, en varmastikaan tuota keräisi, että jos siitä tulisi jotain, niin kai niinku justiin niinku pelaamalla, että siinä samalla on jotain justiin semmosia, että ihan vaan niinku pelaamalla sitä peliä, niin tulisi niitä trofeja, niistä se sitä senttejä, niin en mä nyt pahaksi tykkään panis, mutta et se, että mun pitäisi joku platina saa jauhettua tuota 1000 gamescorea, niin kyllä se olisi aika monen utopia, että melko paljon pitäisi mennä rahaa jo kaljaa siinä vaiheessa, että siihen lähtisi. Selvä, mulla on kanssa vähän sama homma, että toki niin kuin paljon riippuu sitä kurssista, että no, jos mä et saan 60€ yhdestä platinasta, niin kyllä mä sitten vedän siitä aika nopeasti, että saan sitten ilmaisen peli itselleni seuraavaksi, mutta niin, näillä niin kuin nykyansantamalleilla, mitä siellä Jenkeissä tämän PSN-touhun kanssa on tehty, niin ei se nyt oikein innosta siinä kohtaa. Että hyvin, hyvin harvasta tämmöisestä ihan saatanan hyvästä pelistäkään, mitä on dikkaillut pelata ihan helvetin paljon, niin en ole niistäkään platinaa hommannut. Just sen takia, koska se ei saa olla semmoista suorittamista ja statsien kyttämistä, vaan nimenomaan hauskaa pelattavaa. Mutta oma vastaus tähän on myös väärin. Mutta noin. Sitten seuraava. Vähän mielenkiintoisempi. Helppojen trofien tai achievementien achievementien takia sysi paskoja pelejä sporttaavat tahot pitäisi laittaa karanteeniin ja karkottaa planeetalta. Elikkä jos halutaan puhua rumasti, niin nämä trofihuorat tai vastaavat, jotka ostavat näitä Alelaadin paskaakin paskempia pelejä tai sitten latauspalvelusta lataavat näitä yhden hengen tunnin räpellyksiä, niin miksi he ostavat näitä? No trofien takia, oli helpot. Niin tästäkö sitten siellä statistiikkakeskuksessa katsellaan, että hei, toi meidän Shit the Game on myynyt yhtäkkiä 10 miljoonaa kappaletta, tehdäänpäs lisää niitä liukuhihnalta, koska näyttää olevan niin kovassa suosiossa tämä peli. Se on väärin, jengi ostaa vaan niitä trofien takia. Onko tämä oikein vai väärin tehty? Janneus. Joo, siis kyllähän tommosia ihmisiä niin siis pitäisi lyödä. Että siitä lähdetään, niin kuin kaikki ne vois laittaa ainakin forssaa tai jotain. Okei. Okay. En ymmärrä ja tota... Kalvaako sydämestä tällä hetkellä? ei, mua ei kalva mikään, mutta siis toi... En sillä tavalla niin kuin ymmärrä tota, että jengillä vielä voi olla niin kuin, varsinkaan boksilla niin kuin kiinnostusta ja sitä niin kuin gamescorea kohtaan, koska siis mun mielestä se homma vesitettiin ihan täysin tuossa, kun niin kuin One tuli. Koska siis niin kuin näihin latauspeleihinkin rupesi tulemaan niin kuin 1000 gamescorea ja sitten moniin tämmöisiin niin kuin isompiin julkkareihin niin tuli niin kuin enemmän mitä 1000 gamescorea. Esimerkiksi Halon Masterchef Collection, kun julkaistiin, mä muistan E3:lla sitä hypetettiin sillä, että tästä voi vittu saada joku 3000 gamescorea. Tai jotain niin kuin ihan käsittämätöntä, että se oli ollut aikaisemmin silleen niin kuin hyvin just, että latauspelit oli 200, sitten ne nosti sen 360-kympilläkin jo siihen, että latauspeleistä sai 400 gamescorea. Eli sen voi ajatella härskisti silleen, että rahalla saat enemmän gamescorea, jos vaan kehittäjät on ajatellut asian näin. Niin, siis siinä oli ihan selvästi tämmöinen niinku trendi havaittavissa, ja se mun mielestä se oli tosi tyhmä veto Microsoftilta, että ne lähti mukaan siihen, koska se siis ainakin itteen niihin aikoihin vielä jonkun verran kiinnosti gamescore, ja sitten niinku, en mä niinku pelejä sen takia ostellut, mutta tuli ehkä niinku pelattua enemmän ja niinku grindattuja niitä atseja, ja sitten oli silleen, että jee, nyt mulla on jo 50 tonnia tai jotain tämmöistä. Mutta siitä niinku meni se arvo ihan täysin tavallaan, että aikaisemmin, jos sulla oli vaikka sait jostain pelistä sen 200, niin se tarkoitti jotain, ja nyt niinku latauspeleistäkin saa tonni. Esimerkiksi eilen pelasin For Honoria, mä laitoin jotkut gearit päälle, niin mä sain Secret Achievementin tyyliin 100 gamescorea siitä, että mä laitoin niin kuin jotkut legendarykamat päälle tai jotain semmoista. Se oli niin kuin 100 arvoinen. Siis joskus menit joku Gearsin läpi jollain vaikeammalla, siitä sai 70. Ja 70 oli niin kuin ihan sikapaljon scorea. Ja sit sä olit ihan silleen, niin kuin, mä sain 70 scorea, se on ihan sikapaljon. Nyt mä sain 100 silleen, että mä vaan niin kuin olin silleen, että onpa ruman näköinen paita, vittu mä laitan sen päälle. Oho, 100 gamescorea, hups. Et se on niinku ihan vesitetty homma ja se on niinku mennyt pilalle ja hyi, hävetkää kaikki tasapuolisesti. Kyllä.
kuulijat varsinkin. Miksi vitusta te kuuntelette tätä paskaa? Entäs Lionhead? Tää on kyllä niin itsellisää, kun kaikki on aina samaa mieltä, mutta tota, joo, kyllä ne voisi ampua pois planeetalta, että just isä, tämmöiset klassikot My Name is Maya ja mitä näitä nyt on. Anna Montana-pelit ja nämä näin. Ja. Niin, just isä, josta saa ihan tajuttamaan helposti, että ainakin minun silmissäni se tavallaan halventaa sitä platinan arvoa. Kun sä voit saada sen liian helposti. Että vaikka jossain pelissä nyt olisikin tommonen, että sun pitää olla ranking-listan ykkönen jonkun aikaa, niin ainakin silloin sä oot ansainnut sen platina. Mutta sitten se, että jos sä puoli tuntia tai majoneesipurkkia hakkaat tuota pleikkarin näytöllä ja sä saat siitä platinatrofi, niin pitäisikö siinä vaiheessa löysätä remmeä vai pistää niitä kirjemmälle ympärillä, että tuota 360 oli ainakin joku semmoinen Naruto-peli, missä sait kaikki scoret siitä, että sä teit niinku komboja. Ja sen pystyi tekemään sillä, että peli alkoi, niin kävelit niinku yhteen nurkkaan ja painelit tyyliin B-tä ohjaimesta. Ja se teki vaan semmoista yhtä liikettä. Ja sitten siihen kävelee vihollisia sun eteen, ja se max-kombo oli tyyliin 40. Niin sulla meni semmoinen 2 minuuttia saada sitten 1000 gamescore. Aina kun mä arvaan, tää on jostain niinku gamerscore-oppaasta tai tutorial-videosta. Juu, tämä on sen jonkun YouTube-videon kattonut ja naureskellut sille joskus, että hei, kato tämmönenkin jo, että wow. Kummalla naureskelit sille, kuka teki sen videon opastaakseen trofin saanin saloihin, vai niille, ketkä katsoi sitä videoa, että hei, tämmönen hyvä vinkki tämmöiseen vitu huonoon peliin. No varmaan aika tasapuolisesti molemmille, ja ennen kaikkea niille, jotka osti sen peliin sitten tehdäkseen tämä. No joo, niille varsinkin kannattaakin nauraa. Mutta tota, itsellä on kans tähänkin aika jyrkkä, että se on nimenomaan, jos sen ajattelee tälleen kuluttajabisneskannalta, niin just tämä tilastojen vääristely, mikä tämmöisestä ilmiöstä tulee, niin se on niin, niin rumaa. Ja sen näkee just nimenomaan näissä, että kun tämmöiset vitun kuukiklikker tai majoneesipelit, niin miksi niitä tulee tänä päivänä? No nimenomaan just sen takia, koska ne luulee, että ne myy, tai ehkä jopa tietävät, että ne myy sen takia vaan, että hei, tyhmät ostaa ja tehdään näitä lisää. Että vaikka se onkin vähän liioittelu aina sanoa silleen, että älkää ostako paskaa, koska sit paskasta tulee vakio, niin kyllä se on joissain asioissa ihan käynytkin näin pelaamisen saralla vuosien aikana silleen, että sit paskasta on tullut semmoinen tietynlainen vakio. Ja sit jos lähdetään ajattelemaan silleen ihan ns. Omaa rahaa, niin esimerkiksi Boksillahan saa Gamerscorea, jos sä käytät jotain appia, että just joku vitun mixer tai mikä tämä nyt onkaan, niin siitähän ruutu huutaa plingiä saman tien, kun sitä katsoo vaikka vartin tai jotain vastaavaa. Niistä ei saa kyllä mun mielestä gamescorea, niistä saa vaan niinku achievementteja. No anyways, kuitenkin niin tässäkin kohtaa se on sitä vaan, että hei, puhutaan sijoittajanäkökulmasta. Et mähän pystyn kusettamaan mun sijoittajia, jotka siihen appin on sijoittanut, että hei, kattokaapa meidän statseja vaikka Xboxilla. Et ne on näin huipussa, että tämähän on niinku hullu suksee tämä teidän Mixer-palvelu, mitä se ei oikeasti ole, mutta kun Gamerscore kautta Achievement-huorittelijat on siellä sitten ostelleet tätä appia ja ladanneet sitä ja käyttäneet sitä, niin siitä vähän niin kuin vääristyy myös tämmöinen käyttäjä kautta kuluttajastatistiikka, niin, mikä ei ole hyvästä. No tuohon vääristämiseen vielä sen verran, että Microsoft ainakin itse tekee sitä, että vaikka näitä Gearsi eSports-eventtejä piti katsoa niin kuin Mixerin kautta, niin sitten sai siihen peliin jotain niin kuin eSports-skinejä tai jotain semmosia, että sun piti katsoa sitä nimenomaan Mixerin kautta. Ja loppupeleissä, niin kuin mä sanoin tuossa, että niin kuin, jos ajatellaan karkeasti, niin se ihminen, jolla on paljon rahaa, niin sillä on myös paljon gamerscorea. Niin sehän nyt pätee tavallaan tähänkin sille, että jos mulla on taskussa tonni, niin mä menen sillä Prisma Alelaaria ja vetän sen tyhjäksi. Et siinä kohtaa sitten taas se 5 euroa taskussa on pitävä pikkunaskali ja saan läheskään niin paljon gamerscorea kuin mä, koska mä oon vaan niin kuin rohmunut niitä pelejä ja pelaan niitä sitten tauotta robottimaisesti ja kerään sitä scorea siellä. Et siinä vähän myös vääristyy se, että hei, kumpi nyt tuossa on se kovempi pelaaja, että toi skidi, kun pelaa sen yhden pelin ja saa siitä täydet pistet, vai mä, joka vaan ostan pelejä ja homma niitä pisteitä rohmuamalla, niin se vähän niin kuin vääristää kaikkia tämmönen typerä trophy-käytös tai nimenskoinen käytös. Mutta jälleen kerran oltiin anonymous tämän asian kanssa. Tosi villi osio kyllä kaiken puolelle. Kipinät roiskuu. Hullu sukseen. Kyllä. Ja viimeinen väittämä.
Nyt mennään Henkkos kysymyksiin. Trophit kautta achievementit määrittelevät jollain tasolla pelihankintojani. Ja kun nauhoitellaan, niin on kuitenkin maaliskuun 2018, niin ei muuta kuin ripittäytyminen käyntiin, pojat. Mites Janneus? Lähtikö peliostoon, jos gamerscorea on 3000 vai jääkö hyllyyn, jos on alle? No, kuten jo tuossa aikaisemmin jo mainitsin, niin mä yleensä katon ne vasta sen jälkeen, kun on, on pelin läpässy. Eli sillä tavalla ei määrittele, mutta nyt tosiaan, kun on tuossa toi PC, niin nyt sitten on kyllä muutaman pelin kanssa, mitä en ole vielä mitään tämmöistä niinku ostanut, mutta olen niinku miettinyt sitä, että jos se on niinku teknisesti niinku boksillakin pyörisi 60 fps ja PC:lläkin 60 ja sitten yli vaikka, mutta se olisi vaan vähän paremman näköinen PC:llä, niin ehkä mä sitten mieluummin kuitenkin ostaisin sen boksille, että mä saisin niitä gamescoreja. Mm. Ei ole kyllä tullut yhtään tämmöistä peliä vastaan, mutta mä yksi päivä vaan niin mietin tämmöistä niin skenaariota, että kumman mä sitten oikeastaan niin mieluummin ostasi. Oho, eli vastaus on siis oikein? No, mahdollisesti kyllä. Koska jollain tasolla on tässä kohtaa se avainsana, että jos se on vähän ollut mielessäkään, niin siinä kohtaa nakki napsahtaa. Kyllä. Oh my god. Lionhead. Mä just mietin, että olisiko se nyt kuitenkin. Kyllä se joskus on ehkä käynyt mielessä, mutta kyllä se silti on ei. Koska se kuitenkin... Tapelkaa, väitelkää, menkää kimppuun. Koska periaatteessa se saattaa käydä joskus mielessä, mutta sitten se taas kääntyy enempikin siihen, että millä se on miellyttävintä se laitte. Millä laitteella se on miellyttävintä pelata. Että sulla on täysin hardware kautta padin mukavuus. Se nimenomaan padin mukavuus on mulla se, joka aika lailla sanelee sen. Että... No niin, rest in peace switch sitten vaan. Että... No joo. Että... No prohan on hyvä joo. Prohan on hyvä, että se on täysin sanelee mun määritelmä, että ei trofit. Mulla on myös tässä kohtaa väärin, eli Janneus myllyt sallittu. Mä en ole ikinä välittänyt trofeista enkä mistään gamerscoresta, en sit hitusen vittuakaan. Et se on ollut aina semmoinen, alussa se oli semmoinen, että no vietonta hauskaa, olkoot siellä taustalla. Sitten just näiden niinku pahimpien trofihuoraustrendikausien aikana se oli semmoinen niinku negaatio jo kaiken puolin. Ja on se vähän sitä tänä päivänäkin just kun jengi lataa näitä paskapelejä ja hehkuttelee, että oi vittu, taas tuli platinaa, kun pidin 2 tuntia vaan pleikkaria päällä. Miksei vaan jengi voisi pelaa sen 2 tuntia hyviä pelejä ja puhua niistä kuin sitä vaan, että hei, nyt tuli platina klikkeripelistä. Et ei näin, ei näin, ja todellakaan ei määrittele tai ole koskaan edes määritellyt millään lailla pelihankintoja. En muista, milloin olisin viimeksi avannut mitään trophy-listaa mistään pleikkarilta tai vastaavasta. Et tosi niin kuin tämmöinen nollatason viihdyke nykyään ja jopa vähän sen toivo, että ei olisi jatkossa enää trofeja kautta achievementteja olemassakaan, ellei sitten niihin tehdä jotain tuommoista hyvää ansaintamallia. Mut peli on selvä. Väärin oli täällä useampiin kohta, mutta ei saatu loppupeleissä niinku ihan täysiä myllyjä tässä nyt aikaiseksi, mikä on tavallaan toki sääli, mutta sitten taas osoittaa myös sen, että millaisessa jamassa ehkä nykypäivänä on trofit kautta achievementit. Et nekin on ainakin mitä nyt omaa lähipiiriä on tässä tarkastellut ja kysellyt asiasta, niin kyllä ne on niin kuin laskusuhdanteessa ollut jo pitkä aika. Että. No, niin kuin sanottu, niin varmaan myös pelin kehittäjät tietää nykypäivänä, että se ei ole enää niin iso juttu pelaajillekaan. Että vähän rupeavat ehkä lakasemaan sinne maton alle tai mahdollisesti pistämään valinnaisesti näitä tai vastaavaa, mutta se nähdään sitten jatkossa, että mikä on näiden virtuaalikeräiltävien status. Who knows? Katsotaan sitä sitten vaikka ensi konsoli Genissä tai vastaavassa, mutta tässä oli tällä kertaa BBC:n suluissa ensimmäinen kissa pöydälle -osio. Toivottavasti ensi kerralla saadaan vähän enemmän kipinää ja räimettä tänne mukaan. Mennään tästä näin musiikkitauon jälkeen takaisin oikean hostin isännöintipurjeisiin ja siitä sitten viikon kysymysosioon. Thank you.
No niin, ja siitä saavuttumme tosi huonosta väittelyasiasta tänne viikon kysymysosiaan. Ja aloitetaan sivustolta lukemaan vastauksia. Janneus. Yes, eli RKO sanoo. En ole sarjan pelejä pahemmin pelannut, mutta Spawn oli nassikkana lempisarjakuvani. Ääni menee siis Spawnille. Joo, kyllä. Se oli se kirvestä heilutteleva musta. Oi, taas mentiin rasistilinjalle. Ja NK seuraava. Mä voisin vielä sen verran valottaa tähän, että viime viikollahan kysyttiin, että mikä on Soul Calibur pelisarjan paras hahmo. Että no niin. Ei sinua kysytty, että kuka musta heiluttaa parhaiten kirveestä peleissä. No niin, ja osti ulos. Kyllä, mutta anyways, niin täällä Perse Arskan mielestä Soul Calibur-sarjan paras hahmo Ivy on ehdottomasti Soul Calibur paskasarjan paras hahmo, johtuen ihan saatanan isoista R-statseistaan. Joo. Ja Almasy. Soul Caliburin paras hahmo on ehdottomasti raskasti huohattava Voldo. Voldolla on oikeasti mukava pelatakin, mutta parasta hahmossa on himokkuus, joka on läsnä pukeutumisessa kuin liikkeissä. Ja Jänneys. Kyrpä Jyrä sanoo. On kova Hunter S. Thompsonin fani, joten ääni menee Lizardmanille. Tämä oli oikeasti hyvä vastaus. Joo, jäänkö. Sitten täällä Tontsa vastaa. Vaikka olenkin pelannut PS2-vuosina Soul Calibur 2 ja 3 ja lisäksi vielä Pleikkari 3:lla Soul Calibur Femmaa, laustan siis SCV, sekä jopa sitä hirveää Lost Swordsia, en osaa ulkomuistista nimetä yhtään hahmoa koko sarjasta. Ei siis ole mitään suosikkiakaan. Olen huono ihminen. No, en mä nyt saa noinkaan sanoa, mutta olisi nyt kiva, että muistaisi edes yhden hahmo. Joo, ja ainoa järkevä vastaus tähän mennessä, eli Paroni Pekugren. Suosikki on se Astart, jolla se jätti vasara ja jolla pystyy jotenkin vastustaja pyörittämään vasaran kärjessä kuin karusellissa konsanaan. Se on minä antaa seksikkempi muu S-sarjassa mun mielestä. Ja eipä siinä tähän vastaukseen enempää tekstiä ollut. Että sitten siirrytään Discordin puolelle ja Janneus. Yes, Genkku sanoo. Link, sillä on parhaat Metacritic-pisteet. Sitten täällä Zale vastaa, että Kratos tai Geralt, koska molemmat on äijää ja paremmista kautta mielenkiintoisemmista pelisarjoista kuin Soul Calibur. Okei. Okay. Ja sitten HK Routa. Olkadan ei ole pöllömpi vaan hahmo. Tajusitteko vitsin? En. Aika huonosti. Se on pöllö. Se hahmo. Vitsit on parat, kun niitä pitää selittää. Olkaa hyvät. Kyllä. Joo. Neppis sanoo, Darth Vader, mikä sen mukavampaa pelata kuin Imperiumin Sith Lordina? Voita tuntuu samanlaiselta kuin elokuvassa Star Wars Episode 3, spoilers, jossa Anakin lahtaa lapset vihaisena. Vielä kun saa matsin aikana The Emperor's Fratin ajetta. Just. Kiitos poivusta. Ja viimeisellä täällä vastaa Super Thunderblade, Spawn, koska Spawn on siisti. Ja aika yllättävä veto. Jälkimmäisen kyllä täysin sama. Aika puskista tuli hahmo aikoinaan Soul Calibur -peleihin, koska se kulta-ajat oli silloin ysärin lopulla enemmänkin. Kyllä, ja sitten mitkä on meidän vastaukset? Janneus, aloitapa siihen. Mun piti googlettaa tässä äsken, mikä tää pelisarja on. Että varmaan toi Spawn on kanssa oli joku musta ukka, niin se helppi kirvestä, niin se kuulosti eka asialliselle. No niin. Ja NK. Kyllä se Voldo on menee ehdottomasti, että design puolelta hahmo on kiehtova, voisi jopa sanoa. Ja muutenkin sillä on hauska pelata ja niin, ei siinä muut. Joo,
No itsellä on Astarotti. Helvettiä. No joo, itse asiassa tuli taas vähän sisäaikonaan, kyllä sarjaa tuli paljon pelattua ja en mä oikeastaan mitään muuta hahmoa pelannutkaan kuin pelkkää Kaliva Astarotti. Tulihan tuossa tuota, kun se Kempässi oli, niin sitä HD-versiota, niin ihan hyvin vielä oli tuolla lihasmuistissa kaikki kompat sun muut, että tuli tarinamuodit ja kaikki pelattua sitten läpi sillä, että ja ei siinä. Eli se vaan siitä syystä, että se on kalju ja sillä on vasara. Joo, ja se on toista päätä pitempi kuin kaikki muut. No joo, ja fair sitten enough. Oli, ja missähän se sarjan pelissä oli se, kun se pelaa sen tarinan läpi, niin mikä sillä oli joku tavoitella vaan mahdollisimman isoa, niin se kävelee siellä hemmetin puitten latvojen yläpuolella vaan ja huutaa isosti. Mutta siinä oli meidän vastaukset ja muiden vastaukset, ja seuraavan viikon kysymys tulee tässä. Toivotko trofien kautta atsiementtien jatkavan myös ensi konsolisukupolvessa? Ja toivottavasti myös vähän perusteluita, että minkä takia. Joko haluaa niiden katoavan pois maan päältä, tai se, että minkä takia niitä pitäisi jatkaa. No, että tiedätte. Alkaa tuota jakso olla paketissa, joten vähän meidän mietteitä. Miten meni, Janneus? Joo, ihan. Siinähän se kai meni. Vähän väittely tietysti oli tämmöinen läpihuutoäänestys, mutta ehkä tuo aihekin oli semmoinen, että mä uskon, että toi ihan vaikka nyt olikin vain tämmöinen kolmen aivariihi, niin mä uskon, että se edustaa kuitenkin semmoista suurinta niin kuin yleisöä näissä asioissa, mitä nyt omiakin niin kuin kavereita tiedän ja näin poispäin, niin aika harvaa ne nyt oikeasti tosi paljon kiinnostaa. Mä näen sen silleen, että se on niin kuin great minds think alike. Mm-hmm. Ja NK, miltä se tuntuu istua siinä vieressä ja katsoa, kun minä tangertelen ja teen kaikki asiat hostin roolissa päin persettä? Helvetin hyvin, koska itse en olisi tänään siihen pystynyt. Sen verran tuolla kurkkupäässä tuntuu kutinaa, että taitaa mennä ilta kamomilla teen äärellä. Joo. No, eipä tässä ensimmäinen yritys hostata vähän pitempää jaksoa ja kaikki asiat unohtuu. Kaikki asiat muistaa siinä vaiheessa, kun aloitteesta kaukaisen suusan, niin se on yksi hemmetin haille, mitä minä päästään ääniä suusta, niin sen jälkeen. Se on vähän sama niin kuin täällä, nimenomaan täällä pornoalalla, että kyllä se kovat puheet on aina, mutta kamera käynnistyy ja siellä yleisö ja muut, tämä kuvaustiimi on ympärillä, niin homma latistuu aika nopeasti. Kyllä. Että mutta siinäpä oli. Siinä oli kaikki tältä erää, ja käykää sivustolla ja tulkaa Discordiin haukkumaan, jos ei muuta, niin minun paskaa pelimakua. Niin, ja eipä siinä, pannaan homma pakettiin. Sanokahan nyt vielä kuuntelijoille moi. Hyvää pääsiäistä ja vappua. Jumalan rauhaa.
Kyllä. On tämä ollut kyllä aika härski tämä Darknetti. Dokumenttisarja ensimmäisessä jaksossa, niin ihme vaikka 3DS myy niin saatanasti, kun sille joku vittu softaa saanut japsessa, että saa semmoisen anime-tytteli elämää sun kanssa sinne. Ja vähän jopa surullista, että kun sinne haastatellaan yhtä japanilaista poikkaa, niin se on silleen, että, joo, että äitinsä itkee sille, että miksi et sä voi etsiä oikeaa tyttökaveria. Ei helvetti. Joku kaveri kanssa kertoi, se oli vuoden vaihdossa Japanissa ja sen sijaan isäntäperheessä, niin ihan tämmöinen perus japanilainen perhe, että faija käy hyvissä duuneissa ja mutsi hoitaa perhettä. Ja sitten se vanhin jätkä, se oli siis mun kaverin ikäinen, eli 86 syntynyt, niin mitä se nyt silloin oli, parikymmentä, niin se oli kanssa just tämmöinen täysin menetetty tapaus, että siellä se vaan omassa huoneessa 247 tyynyjen ja muiden niin kuin seksinukkien kanssa eleskeli. Kaveri sanoi, että se näki varmasti niin kuin sen vuoden aikana tyylin parikymmentä 30 kertaa siellä kämpässä. Et ei mitään muuta kuin huoneessa, vaan mutsi vie ruuat sinne ja keskustelee päivittäin, että etkö nyt hakisi töitä tai vastaavaa, mutta ei. Niin, no, nämä oli vielä siinä mielessä, että nämä kuluki ulkona ja näillä oli semmoisia tapaamisia, missä oli semmoisia samanhenkistä porukkaa, kerääntyy pöydän ympärillä, kaikilla on sitten 3DS:t auki ja se akka heilu siinä. Ei siis tuo... Toki nyt ei saa sanoa, mikä on normaali, mikä ei ole normaalia, mutta siis se, että jos nyt on vähän tommonen erikoisempi tapaus, niin se, että niinku edes menee fyysisesti semmoisen ihmisten seuraa, jotka on samanlaisia, se on mun mielestä niinku helvetin hyvä jo, että ei vaan erakoidu siellä itsemurhakuutiossa ja katkelunut maailmalle. Joo, sit siinä haastateltiin jotain mustaa miestä. Jostain Bronxista, vittu. Siinä se justiinsa, että se oli löytänyt, siitä on englanninkielinen painoskin sitä hemmetin pelistä, wink wink, nuts nuts, niin justiinsa, että täälläpäin on normaali ampua ihmisiä, mutta se, että sulla on joku 3DS, joku hemmetin akka, niin tuota, se ei ole normaalia. Kunnon uhriutumisen päällä. Itse. Kyllä. No olen niin. Palannut. Nythän tuli Switchillekin joku vastaavallinen ja sitten oli uutisissa viime viikolla, että Switchin ensimmäinen virtuaalityttöystävä peli ja eiköhän konsolimyynnit ole ensi viikolla pilvissä. Hyvin helvetti. Mutta se on huono, kun sinne kun pari tuntia akku, että sitä ei vie soutelemaan niin kuin tuokin vei sitä DS:ssä. No niin, jospa me jatketaan sitten.